Podcast. Tervetuloa hyvä kuulija jälleen kerran yhden Renttaaja podcastin episodin pariin. Ja tällä kertaa meillä on vieraana Team Rentan urheilija, rämäpää, lumilautailija Matti Suurhamari. Ja Matti on maailmanmestari, X-Games-voittaja, 2018 paralympialaisten kultamitalisti lumilautailun paracrossissa. Ja Matti on mun käsityksen mukaan melko lailla aina rakastanut vauhtia ja adrenaliinia, mutta 2009, kuten varmasti moni saattaa tietääkin, niin Matilla elämä muuttui kerta rysäyksellä, kun hän menetti vasemman jalan moottoripyöräkolarissa, mutta tämä ei Mattia lannistanut, vaan hän nousi sieltä tämmöisen urheilijan kuin Evan Strongin esimerkki inspiroimana takas lumilaudalle ja lopulta ihan isoimpiin kilpailuihin voittain muun muassa tämän Strongin oman idolinsa. Ja Matti on mun käsittääkseni voittanut SM-kultaa myös Border Crossissa, eli Suomen nopein Border Cross-laskija. Ja Mattia on muun muassa luonnehdittu sillä tavalla, että fysiikkavalmentaja Hanna Leveelahti on kertonut, että Matin erottaa muista yksi huippuominaisuus, ja se on tietynlainen reikäpäisyys. Mutta eiköhän oteta itse herra tänne langoille, eli tervetuloa Renttaaja-podcastiin, Matti Suurhamari. Kiitos paljon. Mites Matti, sulla on päivä ensinnäkin mennyt, mitkä on tunnelmat ja missä istut tällä hetkellä? Istun tällä hetkellä täällä Rukalla meidän omakotitalon makuuhuoneessa täällä näin. Olen sulkeutunut tänne näin tekemään haastattelua, että täällä ollaan. Mutta päivä on jo aika hyvin lähtenyt käyntiin lumilautailun merkeissä. Tuolla suurpuikkaa painettiin menemään tiimin kanssa ja ollaan tämän Rukatunturin päästy oikein hyvin reenaillekin tässä nyt vallitsevasta olosuhteista huolimatta, on päivät täynnä reenejä, että sille on lähtenyt tämä päivä käyntiin. Kyllä, eli onko sä tällä hetkellä ihan niin kuin rukalaisia? No joo, kyllä vaan, että täällä varsinkin kaikki talvikaudet tulee vietettyä hyvinkin tiiviisti, että kyllä voisi melkein sanoa, vaikka Imatran miehiä ollaakin, niin aika tiiviisti nykyään tämä Rukal tulee vietettyä sekä kesät että talvet. Kyllä vai, siellähän kyllä kelpaa. No miten jostakin luin, että sun syntymäpaikka olisi Rovaniemi, ja itse istun tällä hetkellä täällä Rovaniemen päädyssä, niin pitääkö paikkansa ja kuinka pitkään elelit Rovaniemellä? No joo, no siis tavallaan pitää paikkansa, tavallaan, se onkin tämä hassu juttu, että syntymätodistuksessa lukee Rovaniemi, vaikka Mikkelin keskussairaalassa on tultu maailmaan, mutta se juontaa juurensa siihen, että äiti on kotoisin Rovaniemeltä ja hänen kirjansa olivat silloinkin Rovaniemellä ja vahvat siitä, että kyllä sinne Rovaniemeen muutenkin on, että suurin osa suvusta ja isovanhemmat tietenkin asuu siellä Rovaniemellä ja sen takia siellä on tullut vietettyä hyvinkin paljon aikaa, mutta varsinaisesti ikinä Rovaniemellä en ole asunut. Tällainen side tähän Rovaniemeen liittyy, mutta kyllä se Imatra on se kaupunki, missä sitten nuoruuden, lapsuuden ja nuoruuden on kasvanut ja sanoisin kyllä niin kuin sellaiseksi kotipaikkakunnakseni Imatran aika vahvasti. Kyllä, puheestakin sen aika lailla hyvin kuulee. Kyllä. Mennään sun tarinaan niin kuin, ja varsinkin niihin isoihin hetkiin, jotka on sitä isoa tarinaa kirjoittanut, niin vähän myöhemmin, mutta moni saattaakin nämä menestykset ja tietenkin
tietenkin myös sen onnettomuuden olla kuulu ja tuntee sut sitä kautta, mutta aika niin kuin vähän tuntuu, että ei välttämättä ole niin paljon puhuttu just sun nuoruudesta ja lapsuudesta, niin mua kiinnostaisi kysyä vähän, että minkälainen lapsuus sulla oli, ja jos haluat kertoa vähän, mitä puuhasit ja minkälainen perhe ja näin poispäin, että mistä se on Matti ponnistanut. No joo, lapsuus ja nuoruus, niin kuin sanoin tuossa aiemmin, niin ollaan aika tiivisti vietetty siellä Imatralla ja siellä perheeseen on kuulunut isä ja äiti ja isosisko ja erinäinen määrä koiria aina silloin tällöin ja kyllä se on ollut se lapsuus ja nuoruus hyvinkin sellaista liikunnan täyteistä ja semmoista niinku koheltamista ja toheltamista niinku ympäriinsä ja saanut tehdä ja koittaa ja onnistuu ja epäonnistuu hyvinkin monissa asioissa, että kaikkea on päässyt oikeastaan koittaa, että näin niin kuin vanhemmalla iällä, niin sen vasta oikeastaan huomaa ja osaa olla niin kuin kiitollinen vanhemmille siitä, että ne on niin kuin mahdollistunut äärettömän paljon kaikkea asiaa, että on päässyt niin kuin koittamaan juttuja ja että siellä ollaan mennyt niin kuin kilpauinnista jääkiekkoon ja välillä ollaan ajettu kartingia kilpaa ja sitten tietysti niin kuin alamäkilajit, lumilautailu ja alppihiihtoa, että kyllä sitä on niin kuin kaikkea päässyt tekemään ja toheltamaan ja aika pitkälti niiden parissa sitten aika siellä kulunut siellä Imatralla. No aika silleen niin kuin monipuolista tekemistä, että siellä on vähän moottoriurheilua ja siellä on sitten vähän tuommoista niin kuin fyysiseen, tai toki moottoriurheilu on ehdottomasti myös vaatii fysiikkaa, mutta sitten jos miettii vaikka uintia, niin siinähän ei juuri välineitä uikkareiden lisäksi niin ruukata käyttää, mutta sitten tavallaan se reikäpäisyyden, mistä toi fysiikkavalmentajakin mainitsi, niin sen lisäksi niin mä oon ymmärtänyt, että sua kiinnostaa niin kuin luonnonrauha ja kalastus, niin onko se lähtenyt sieltä ihan Imatralta, kenties Saimaan vesiltä? Joo, sieltäkin kyllä, ja kyllä mä sanoisin myös, että se luonnonläheisyys ja semmoinen kalastushommat ja muut, niin sen mä sanoisin, että se on niin kuin tullut sitten tuolta niin kuin Rovaniemeltä päin ja sieltä isovanhempien luota, että pappa vei ongelle pikkupoja sinne Rovaniemen maisemiin ja sitä myötä on sitten tietysti isän kanssa käyty kalalla paljon ja aina ollaan niin kuin, muistan silloin pienenä, että paljon mentiin just retkille onkin mukana ja tehtiin tulet ja paistettiin makkaraa ja se luontosuhde on niinku rakentunut sieltä sitten jo ihan pienestä asti ja se on niinku kestänyt sit koko elämän mukana, että kyllä aina kiireisinäkin vuosina ja kiireisinä hetkinä sen huomaa, että sinne luonnon rauhaan niinku kaipaa ja sellaiseen. Et niitä tarvii olla niitä hetkiä, että kun pääsee tonne korpeen hengittelemään ja vähän kuuntelemaan joen liplatusta ja haistamaan sitä metsäilmaa ja olemaan siellä hiljaisuudessa en nyt tiedä hiljaisuudessa, ei kesällä ainakaan ihan hirveän hiljasta tuolla metsässä ole, mutta se, että niinku nauttimaan niistä luonnon äänistä ja siitä, että saa olla siellä rauhassa, niin kyllä se niin kuin itselle antaa niin kuin ihan äärettömän paljon. Joo, sitähän on tutkittukin, että onko se niin kuin 15 minuuttia metsässä, niin se jo riittää tavallaan laskemaan sitä sykettä ja verenpainetta ihan mitattavissa määrin ihmisellä. Että kyllä, kyllä. Itse tunnistan tuon saman. No, meillä on yhteistä lajitaustaa, mullakin on lumilautailu ollut pitkään osana elämässä ja ainakin itse on kokenut myös niin kuin tällaiset
haastavat niin kuin lumilautailun ja omalta osalta skeittauksen, niin myöskin semmoisena tietyssä määrin niin kuin hyvinä niin kuin pään ja ajatusten tyhjentäjänä sen takia, että siinä saa keskittyä just siihen, tai tulee keskityttyä vaan siihen hetkeen, vaan siihen tekemiseen, että sieltä unohtuu sitten kaikki nykyään työstressit ja muutkin tämmöiset, niin kuin, mitä ajatuksia haluaisi vähän välillä siirtää sivuun, niin onko sulla samantyyppistä? On ehdottomasti, kyllä minä sanoisin, että lumilautailu on aika vahva terapiamuoto itselle ollutkin, että vaikka niinku, ja sitten kun lumilautailu on mun mielestä siinä mielessä niinku äärettömän hieno laji, että kun sitä voi tehdä niin monelle eri tapaa, että välillä tuntuu kiireisin hetkinä, tuolla noin ollaan treenaamassa ja lasketaan rataa ja lasketaan suurpuikkaa ja kaikki on sellaista niin kuin tavoitteellista tekemistä, niin siltikin sen jälkeen niin se kaikista tavallaan semmoinen, niin kuin, että mistä saa sen rauhan ja stressin purkamisen, niin se on myös sitä lumilautailua, että sitten vaan heittää niin kuin vähän eri pulkan jalkoihin ja lähtee vaan kruisaamaan, onko se sitten putikkaa tai mitä ikinä se onkaan, mutta lähtee vaan niinku kruisaamaan ympäriinsä, niin siinä kyllä niinku saa ne stressihormonit purettua kyllä aika tehokkaasti ja saa niinku sen pään valmiiksi taas niihin tuleviin koitoksiin. Ja niin kuin sanoit, niin silloin kun lumi lautailee, niin ei siinä kyllä ihan hirveästi muita asioita tule mietittyä kuin vaan sitä niin kuin fiilistä, mikä sillä hetkellä on, että se on myös semmoinen, niin kuin, se on äärettömän helppo ja hieno ja turvallinen pakokeino myös niin kuin, ulkopuoliselta maailmalta, että sinne kun lähtee pariksi tuntia kruisailemaan, niin tulee kyllä aika eri ihmisenä takaisin kotiin. Kyllä, sullahan on mahtava, sulla on niin kuin omana kotikeskuksena Ruka, joka on kyllä tosi monipuolinen paikka, että siellä pääsee laskemaan kaikkia noita. Miten voidaan mennä tarkemmin vähän myöhemmin niin noihin vapaalaskukuvioihin ja haikkaukseen ja muuta, mihin olet päässyt sisään ihan näiden viime vuosienkin aikana, mutta minkä tyyppistä laskemista sulla niin kuin tulee tehtyä, jos sä et ole näissä kisahommissa tai treeneissä tai näin, että niin kyllä kisaamisen ulkopuolella, että jos ei olla painaa jotain crossirataa tai muuta, niin kyllä se on niinku siis mun mielestä äärettömän, siis lumilautailu on kaikista hienointa se niinku, mun mielestä hieno lumilautatemppu on niinku äärettömän hyvä ja hieno käännös. Se on mun mielestä kaikista siistein lumilautatemppu. Siitä jotenkin niin kuin pystyy niin kuin ammentaa tuohon omaan laskemiseen niin kuin ihan älyttömästi, että se niin kuin kisaamisen ulkopuolelle niin mun mielestä on vaan siisti niin kuin laskee rinteissä eri muotoja ja kruisailla vaan. Ja totta kai jos niin kuin sattuu putikkapäivä, että taivaalta on tullut lunta, niin se on kyllä niinku todella makeeta sit lähteä tämän Rukankin maisemissa vähän hissiputikkaa laskemaan tuossa noin, ja sitten kun ne on koluttu läpi, niin sitten lähteä tuonne viereisille nyppylöille vielä pikkasen haikkailee Valtavaaraa ja Konttaa sitä ihan, ja vaikka onkin pikkumäki silleen, että minuuteissa laskumetrejä ei ihan hirveästi tuu, mutta kyllä se aina, kun saa sen muutama siisti putikkakäännöksen aikaiseksi, niin kyllä siinä on aina hyvinkin leveä hymy sitten kasvoilla. Se on kyllä kaikista siisteintä noin niin kuin kisaamisen ulkopuolella. Ja onhan sitten, jos mahdollisuus tulee, niin Pohjois-Norja ja muutama kerran päässyt sinne päin vähän niin kuin tutustumaan niin kuin ison vuoren meininkiin, niin kyllähän se on sitten taas niin kuin ihan eri leveli ja ihan eri sivulta sitten ne niin kuin,
stoke-levelit, niin kuin, että kuin innoissaan siitä putikkapätkästä on siellä Pohjois-Norjassa, niin kyllä se on niin kuin, kyllä se on se juttu, mikä niin kuin antaa sitten tuon niin kuin kisailu ulkopuolella. Et meikästä ei kyllä niin kuin, just tuossa ollaan kavereittakaan pohittukin, että kun täällä Rukallakin aika paljon näkee sitten tota, niin kuin parkin laskijaa ja sitä, että ketkä laskee ihan pelkästään sitä parkkiin, niin muisteltiin tuossa, että me on ehkä vuonna 2000 viimeksi laskenut reilejä, enkä sen jälkeen olisi sinne mennyt. Eikä ole ollut sellaista kaipaustakaan, että ei todellakaan mitään pois niinku tuollaisesta parkkilaskemisesta ja reilien laskemisesta. Se on niinku ihan makeata hommaa niinku katsoa sivusta, mutta ei niinku minua ei kyllä siihen hommaa saa. Kyllä. Vähän niin kuin kannattaa tehdä sitä, mistä nauttii, ja kuuntelijat, jos ei ole niin kuin lumilautailijoita tai ei oikein saa kiinni siitä, mistä puhutaan, niin toivottavasti löytyy sitten joku toinen liikunnan muoto tai luonnosta nauttimisen muoto, mikä samalla tavalla pystyisi tyhjentää sitten sitä päätä ja sitten toisaalta antaa sitten niitä semmoisia onnistumisen ja euforian tunteita jopa niin kuin parhaimmillaan. Mutta niin mitä sä laskit silloin nuorempana, että jos ei niin kuin reilit ei oikein missään vaiheessa lähtenyt, nehän tuli muotiin just silloin vuosituhannen vaihteessa aika vahvasti, rupesi tulemaan näitä lumilautailijat kävi esimerkiksi niin kuin ihan kadulla käsikaiteita ja muita sieltä löytyviä systeemeitä, ja jotkut on tietysti nykyään jo erikoistunutkin ihan pelkästään melkeinpä niihin, niin laskitko sä sitten parkkia, temppuja, paippia, näitä juttuja? Joo, siis todellakin laskettiin parkkia, laskettiin reilejä ja kaikkea, mutta meikä oli ihan piru huono. Meikä oli ihan pirun huono noissa reilihommissa, ja varmaan osasyynä sekin, koska on miettinyt tässä näin, että ensimmäinen lauta, minkä sain silloin junnuna, niin oli Salomoni 159, oli aika jäykähkö lauta, että me on niinku sitä ensimmäistä lautaa tuossa niinku vähän venytellyt noiden nykyisten kisalautojen rinnalla, niin kyllä se on jäykempi kuin yksikään nykyinen kisalauto. siinä voi olla myös niin kuin pikku osasyy siihen, että miksi ei ole reilit oikein lähtenyt. Mutta kyllä siellä kavereiden perässä kovasti mentiin, ja vaikka veettiinkin aika pahojakin pannuja välillä, niin ei se meno haitannut. Kaikki reilit vetiin, mitä kaveritkin veti, mutta sille ei ehkä niin onnistuneesti, ja parkkiin laskettiin, ja aina silloin ihmettelin, että miksi tämä ei niin kuin lähe. Miksi tämä ei lähe, että kaverit on paljon parempia vetää näitä, mutta sit taas kun lähdettiin sit laskemaan vähän vauhtimäkeä ja käännöstä, niin sit se jo silloin junnuna, niin se tuntui niin kuin siltä omimmalta jutulta, ja siitä löysi sen niin kuin ehkä parhaimman fiiliksenkin, että sit se oli sitä, että kaverit meni sen naama lumessa, ja itse ihmetteli, että ei tämä nyt näin vaikeaa, että kääntäminen olla. Sieltä kyllä silloin junnun jo löytyi sen niin kuin oma vahvuusalue lumilautailussa aika selkeästikin, että se oli se vauhdihurma, mikä vei. Ehitkö sitten niin kuin kisaamaan tai muuta, olitko niin kuin lähtenyt vaikka bordercrossiin tai muuhun ennen tätä sun loukkaantumista? No sehän se hauska homma olikin, että ei silloin, vaikka silloin junnun laskettiin niin kuin ihan äärettömän paljon, että jokainen mahdollinen päivä oltiin rinteessä, kun vaan niin kuin antoi myöten, mutta siinä kohtaa ei jotenkin sit tullut sit niin kuin mihinkään kisoihin kyllä lähettyä, että en tiedä, johtuiko siitä, että tuolla Karjalassa ei oikein niitä siihen aikaan järjestetty, vai mikä oli sitten se niinku syy, että ei tullut sitten lähettyä mihinkään kisaa koittamaan. Mutta ensimmäinen
ensimmäinen kisa tosissaan, minkä on laskenut, niin on sitten ollut vasta niin kuin vammautumisen jälkeen. Et ikinä sellaisia virallisia kisoja ei tullut ennen vammautumista laskettua. Toki kaveriporukan kesken kisailtiin hyvinkin paljon, että jokainen mäkipäivä oli semmoista pientä kilpailua, mutta ei ikinä mitään virallista kisaa silloin. Kyllä. Lumilautailun kuuluu tietenkin osanansa semmoinen kaveriporukan semmoinen keskinäinen haastaminen ja pieni puskeminen, ja jos miettii niin kuin nykypäivää, niin se on ehkä vähän muuttunut se kisat ja tapahtumat, että nykyään itse asiassa noin banked slalom, jossa lasketaan niin kuin tämmöistä vähän samantyyppistä rataa kuin teille border crossissa lasketaan sitten niin kuin porukassa, niin kelloa vastaan, niin ne on tosi suosittuja itse asiassa ollut esimerkiksi siellä Ruka vappulounalla, että saattaa olla toista sataakin osallistujaa, että silloin aikoinaan 2000-luvun alkupuolella, niin en tiedä, olisiko niitä juuri hirveästi muualla ollut kuin jossain Pyhän Kukkulan kuninkaassa, jossa Henttosen Jarkko ja kumppanit niin kuin pääsi suunnittelemaan oman näköistänsä kisaa, että ehkä se oli se aika semmoinen, että se ei ollut oikein niin kuin niin tavallaan isolla kuin ehkä nykyään, vai mitä itse tuumaat? No joo, ehkä voi olla se siinä syynä, ja sitten se, että niin kuin, no, kun tuolla Karjalassa oltiin ja kasvettiin ja elettiin, ja kun ei ollut vielä siinä iässä, että olisi niin kuin ollut oma auto ja ajokortti taskussa, niin eipä sitä paljon sieltä mihinkään sitten lähettykään, että ja sitten jos lähdettiin, niin sitten se oli perheen kanssa johonkin hiihtolomareissulle pohjoiseen. Mm. Kyllä se niin kuin aika pitkälti sitten tapahtui lumilautailu siellä niin kuin Etelä-Karjalan alueella. Niin se voi olla yksi iso osatekijä kyllä siihen, että eipä niitä niin kuin, kai sitä olisi tullut ehkä johonkin kisoihin lähettyäkin, jos ne olisi ollut siinä kotikulmilla, niin mikäpä jottei, mutta semmoinen 14-15-vuotias poika siihen maailman aikaan, niin ei ehkä niin helposti johonkin Pyhän Kukkulan kuninkaan päässyt läpi. No ei kyllä, ei no. Kyllä. Me taitaa olla samanikäisiä, eli 86 syntyneet. Kyllä. Mä oon joskus hississä katsellut niitä Kukkulan kuninkaan kisoja silloin ihan teini vuosina, että hurjan näköistä hommaa. Ei ollut meikäläistä siinä vaiheessa vielä muualle kuin sinne pohjoisrinteiden niin kuin itse kaivettuihin hyppyreihin, mutta kyllä. Varmaan meidän pitää sitten mennä niin kuin näihin tapahtumiin, mitkä susta on sitten niin kuin tehnyt ammattiurheilijan seuraavaksi, mutta minkälaiset urasuunnitelmat sulla oli silloin nuorena? Mä ymmärtänyt, että sä oot niin kuin ääniteknikkona tai jonakin vastaavana musiikkialalla tehnyt duunia, vai onko mä ihan hakoteilla? Et ole ollenkaan hakoteilla. Kyllä siellä on nappulaa tullut väännettyä ja ihan jonkin verran. Että se oli silloin nuorena sitten, kun näitä niin kuin uravalintoja sitten jossain kohtaa joutuu aina jokainen nuori henkilö miettimään, niin siinä kohtaa oli sitten semmoinen, että lähteekö urheilualalle vai lähteekö tänne niin kuin esittävän taiteen alalle, kun aina ollut niin kuin pienestä asti myös siis kaksi asiaa, mitkä mun elämässä on ollut niin kuin päällimmäisenä tärkeinä ja antanut sitä niin kuin sitä niin kuin fiilistä elämää, niin se on ollut kyllä urheilu ja musiikki, ja sitten siinä vaiheessa, kun piti jatkokoulutuspaikkoja ruveta yläasteen jälkeen miettimään, niin sitten satuin pääsemään tällaiseen esitysteknikkokoulutukseen Joensuuhun, ja siellä sitten alkoi tämmöinen ääniteknikon ura, että ruvettiin vähän opiskelee äänitekniikkaa, ja sitä myöten sitten tiet vei tuonne bändimaailmaan ja teatterimaailmaan, ja ollaan kierrelty ympäri Suomea kaiken näköisiä pizzerian nurkkia, festareita tuolla bändien kanssa, ja tehty teatteri
teatteriproduktiota myöskin, ja sitten myöhemmin pääsi vielä tuonne televisiohommiin, äänisuunnittelijajuttuihin, että kyllä sitä aika laajalla skaalalla on niitä äänihommiakin kerinnyt tekemään. Onko sulla nytten niin kuin ollenkaan, teetkö mitään aktiivista, sulla on ammattiurheilijan ura ja se vie varmasti tosi paljon aikaa ja energiaa ja muuta, mutta ootko jotenkin niin kuin aktiivisena siellä maailmassa tällä hetkellä? No tällä hetkellä en ole, että tällä hetkellä on siinä onnellisessa asemassa, että pystyy keskittymään ihan täysin tähän niin kuin urheilija-arkeen ja olen saanut tehdä sitä jo niin kuin, useamman vuoden tässä, että totta kai vahvat kontaktit on sinne vanhoihin työympyröihin ja elämän mittaisia ystäviä sieltä on, että koko ajan seurataan, että mitä tapahtuu puolin ja toisin varmaan olisi mahdollisuudet ehkä sinne sitten jossain vaiheessa taas lähteä touhuilemaankin jotain, mutta se on ollut ihan tietoinen päätös nyt tässä kohtaa että keskittyy ihan vaan tähän urheilemiseen ja tekemään parasta tulosta täällä. Joo, tietenkin niin kuin just keikkapuoli on tällä hetkellä toki myös aika lailla niin kuin vaikeuksissa, kun tapahtumia rajoitetaan ja näin poispäin, mutta tuleeko sulla mieleen jotain semmoisia niin kuin unohtumattomia tuotantoja tai jotain, missä olisit päässyt olemaan osana? Onko jotain lemppareita ääniteknikko-hommista? No joo, onhan niitä. Niitä on tosi, tosi paljon hyviä ja on myös niitä huonoja, missä saan olla mukana. Mutta kyllä minä sanoisin, että yksi kaikista isoin juttu ja ehkä pitempi aikaisinkin on ollut se, että on saanut olla niin kuin viikateyhtyeen mukana, että olisikohan 2004 vuodesta asti pääsin sinne nuorena pojankloppina keikkabussiin mukaan ja siitä sitten Suomea kiertää festareita ja keikkalavoja ja siinä mitäköhän se sitten oli, varmaan just se vajaa 10 vuotta tuli niin kuin viikatteen kanssa kierreltyä ja äärettömän hyviä ystäviä ollaan vieläkin kaikkia heidän kanssa ja näin, mutta ehkä siellä se on niinku semmoinen pisin aikaisin ja semmoinen yksittäinen produktio tai bändi, että kenen kanssa on niinku päässyt olemaan tekemisessä ja tekemään töitä ja kehittymään myös siellä puolella, se on niinku yksi hienoimmista, mutta sitten on tietysti niinku kaikennäköisiä irtoproduktioita, että varsinkin sitten tuonne TV-maailmaan, kun pääsi mukaan, niin siellä on sitten päässyt kaikenlaista erilaista tekemään ja suoria lähetyksiä miksaamaan ja ihan niin kuin oikeastaan kaikkea, mitä tuolta töllöstä nykypäivänäkin tulee, niin päässyt olemaan produktiossa messissä, niin se oli kyllä hyvinkin kouluttava ja kasvattava ajanjakso sitten omassa elämässä se, että pääsi tuonne bändimaailmaan ja TV-maailmaan sitten äänisuunnittelijan hommia tekemään. Voin uskoa, että on ollut melkoinen, niin kuin, melkoinen koulu sekä niin kuin ihan tekniseltä kantilta, että sitten varmaan noissa keikkahommissa niin näkee sitä sun tätä, vai onko se nykyään niin kuin tuommoinen rokkielämä, niin onko siinä enemmän niin kuin haippia kuin mitä siellä todellisuudessa tapahtuu kaikkea jännää? No kyllähän siellä aina väliin vähän kaikkea jännää tapahtuu, mutta kyllä siinä on niin kuin, sanotaan näin, että kyllä sitä on aika paljon sitä niin kuin, tavallaan gloriaa siinä, että on se, kun lähdetään jostain Pohjanmaan perukolta 4 aikaa aamu yöllä ajelee, niin kyllä siinä on rock'n'rolli aika kaukana siinä vaiheessa, kun pitäisi niin kuin kotia päästä, mutta aina hetkensä ja hetkensä, että on siellä äärettömän isoja, hienoja
hienoja tapahtumia ollut kyllä matkan varrella. No nyt kun mä tässä päässä laskin, niin sä sanoit, että 2004 aloitit siellä noissa keikkakuvioissa ja teit sitä 10 vuotta, eli tämä vammautuminen tapahtui siinä puolivälissä. Meidän ei siihen yksityiskohtiin tarvi mennä, siitä on mun mielestä niin kuin riittävän monta kertaa, niin kuin, oot sen varmasti sen tarinan kertonut, niin väsyttääkö sua itse niin kuin palata siihen? Varmaan kysytään useinkin niin kuin pitemmissä haastatteluissa, tai miltä se tuntuu niin kuin palata niihin tunnelmiin? No ei se mun mielestä väsytä, ja se on, me on ajatellut sen niin, että se on osa niin kuin, sun tarinaa. Niin, se on yksi iso osa tätä tarinaa, ja sekin fakta, että jos tämä onnettomuus ei olisi tapahtunut, niin ei musta olisi ikinä voinut paraurheilijaa tullakaan, että se on ollut semmoinen yksi iso osa tekijä tähän koko hommaan, ja se on niinku tavallaan tarinan pohja, niin ei se mun mielestä niinku väsytä sitten niistä jutella, ja se on mun mielestä ihan kiinnostavaa niistä kertoakin silloin kun ihmisiä niistä kiinnostaa kuunnella, niin totta kai on hienoa näistä höpistä, ja sitten toi mitä sanoitkin, että tuossa niin kuin tavallaan uran puolivälissä, niin kuin siellä äänitekniikko uran puolivälissä toi tapahtuikin, ja se on, en ole tätä vissiin ihan hirveän monesti missään sanonutkaan, mutta se oli myös niin kuin yksi iso henkisesti kova juttu, että silloin kun tämä homma tapahtui, niin oli just kesäkiertue käynnissä, ja toki siihen niin kuin ei loppukesällä enää kerinnyt sairaalapedistä mukaan, mutta kyllä me sanoisin, että se on niin kuin ollut myös yksi iso vahva eteenpäin vievä viesti, mitä silloin viikate yhtyeen jäseniltä tuli, että ei haittaa, vaikka matilla olisi jalkaakaan, että sit vaan niin kuin, että jos mielenkiinto on, niin ei muuta kuin takaisin keikkabussi, että sitten vaan palkataan lisää henkilökuntaa vaikka kantamaan noita kammoja, että pääsee messiin takaisin, ja se oli myös semmoinen yksi paikka, missä pääsi niitä, silloin varsinkin alussa niin kuin niitä rajoja niin kuin kokeilemaan, että sitten kun hypättiin takaisin keikkabussiin, ja siihen kun liittyy aina tuohon bändikiertämiseen ja aina vähän sellaista laatikoiden kantelua eri paikoissa, niin siellä pääsi niin kuin toteamaan sen asian, niin kuin, että eihän tämä niin kuin oikeastaan tähän vaikuta millään tavalla, että pystyy niin kuin ihan samalla tavalla hommia tekee kuin aikaisemminkin, ja siitä sitten myös niin kuin uskaltautui ehkä sitten myös niin kuin sportin puolelle koittamaan niitä haasteita sitten siellä niin kuin urheilun saralla, ja siitä tavallaan lumipallo on sitten lähtenyt vierimään ja tullut näistä kaikki onnistumisen tunteita sitten sieltäkin matkalta, mutta tämä niin kuin tämä ystävien toiminta ja tämä viikateyhtyön niin kuin toiminta silloin alkuvaiheessa, niin oli myös niin kuin yksi iso positiivinen osatekijä tähän niin kuin omaan kuntoutumiseen. No aivan varmasti, koska jos ajatellaan, että siinä olisi ollut jotain vähän erihenkisiä äijiä, niin ne olisi saattanut ajatella, että no me hommattiinkin siihen tilalle jo joku toinen, ja sun tarina olisi varmaan voinut olla ihan täysin erilainen ehkäpä sitten. Että mun mielestä on ollut mielenkiintoista se, että sä oot sanonut, että se vammautuminen antoi tavallaan enemmän kuin mitä sä siinä menetit. Ja se on niin kuin poikkeuksellista, koska olisi siinä ihan kaikki ainekset niin kuin ihan toisenlaiseen tarinaan, että mikä ei olisi sitten mikään sankaritarina, että jäisi sitten tavallaan surkuttelee itteensä tai
masentuisi kenties siitä, että se vaatii kyllä niin kuin huikeata, varsinkin henkistä kanttia varmasti, ja noi tuki, mitä olet saanut, niin luulisin, että on ollut isona apuna siinä. Joo, kyllä se oli silloin niin kuin, juurikin sen, kun tuoreena oli tämä onnettomuus siinä ja tämä elämän muutos, niin muistan, että sitä siellä niin kuin sairaalan perissä nuorena kävin sitä ajatustyötä läpi siitä, että miten tässä nyt niin kuin oikein sit niin kuin eteenpäin ponkastaa. Niin me oli 23B silloin ja kyllä minä mietin, että kyllä tästä pirun pitkä elämä tulee, jos minä rupean tästä niin kuin katkeroitumaan ja masentumaan ja muuta, että se on helpompi tie vaan niin kuin lähteä puhtaalta pöydältä ja ennakkoluulottomasti päin tätä uutta asiaa ja tekemään ja yrittämään niitä omia intohimoja ja sitten sieltä on löytynyt, ei se tietysti ykkösellä mikä on mennyt maaliin, että kyllä siinä on tarvinnut sellaista niin kuin sitkeyttä ja tietynlaista niin kuin tyhmyyttäkin, että vaan niin kuin hakkaa päätä seinään ja menee ja yrittää vaan uudestaan, niin kyllä se keino sieltä on aina löytynyt ja se niin kuin onnistumisen fiilis, nyt kun katsoo taaksepäin tätä niin kuin elämää, niin kyllä on saanut niin kuin jäädä älyttömän hienoja kokemuksia ja sellaisia kokemuksia ja päässyt sellaisiin paikkoihin, mihin ei olisi ikinä elämässäni uskonut pääseväni ja joutuvani. Kyllä se oli niin kuin tärkeä päätös siinä niin kuin alkuvaiheessa, että tähän nyt ei jäädä ja lähdetään menemään. Mutta siinä olikin juurikin äärettömän tärkeässä osassa nämä kaikki ystävät ja ympäröimät ihmiset ja perhe, jotka siihen asiaan kannusti ja oli semmoinen niin kuin fiilis, että uskaltaa lähteä yrittämään ja uskaltaa heittäytyä siihen niin kuin tekemiseen, että sit jos ei se asia onnistukaan, niin mulla on kumminkin tämä turvaverkko tässä niin kuin ympärillä pitämässä, jotka ei arvostele minua niiden niin kuin yrittämisen perusteella, vaan niille on ihan sama, että onks me lumilautailija vai mikä me on, että niille me on ihan sama matti kuin aina ennenkin ja oli jalkaa tai ei, niin se on ihan sama, niin siitä ympäristöstä niin kuin oli sit jotenkin helppo lähteä tavoittelemaan niitä omia unelmia siinä vaiheessa. Tuommoinen niin kuin asenne ja no sanat, mitä kerrot, niin on uskomattoman makea kuunnella ja se jotenkin antaa itsellekin sellaista boostia myös ehkä niihin omien vaikeiden paikkojen tai huonojen fiilisten käsittelyyn. Ja mä luulen, että siinä voi olla niin kuin jollain tapaa tuon niin kuin paraurheilun semmoinen vahvuus se, että niin isot tarinat ja tuommoiset niin kuin inspiroivat jutut niin auttaa ja avaa ehkä mieliä niin kuin hyvinkin laajasti. Miten jos ajattelee, että mäkin olen muutaman kisan päässyt seuraamaan, niin jokaisella niillä urheilijalla, jotka on siellä lähtöportilla, niin on varmaan semmoinen tarina takana, että se on niin kuin jo tavallaan iso menestys, että sinne radalle päästään. No joo, se on ihan totta kyllä tuolla niin kuin paraurheilun maailmassa ja tuolla meidänkin lähtöporteissa niin kollegat ja mitä heidän tarinoitaan on kuunnellut, niin jokaiselle meillä on niin kuin erilainen oma tarina, miten sinne on niin kuin sinne ollaan tultu ja se on kyllä ihan ainutlaatuista tuolla niin kuin vammaisurheilun maailmassa se niin kuin fiilis, mikä siellä on, että se että jokainen meistä niin on jo kyllä itse asiassa aikamoinen voittaja, kun on päässyt sinne niin kuin kisoihin ja on käynyt sen niin kuin
polun sitten niin kuin on se sitten joku sairaus tai trauma tai mitä ikinä se onkaan, on se sitten niin kuin syntymästä asti vammautunut joku, mutta se on edelleenkin käynyt sen oman polkunsa läpi ja saanut sen intohimo tehdä sitä sporttia ja tehnyt kaikki, että on päässyt sinne kisaamaan, niin mun mielestä se on niin kuin tuolla meidän kisoissa jo äärettömän hieno asia se, että joku sinne pääsee sinne portteihin kisaamaan ja on tullut sinne kisaamaan. Että siellä on jokainen jo omalla tavallaan voittaja siinä kohtaa. Että ja kyllä se niin kuin huokuu siinä niin kuin yhteisöllisyydessä ja siinä niin kuin tekemisen meiningissä siellä, että kyllä siellä on se tekemisen ilo tosi kova ja semmoinen, että ei siellä ihan hirveän pienistä asioista viitti kukaan ruveta nillittää. Et kyllä se on niinku se tietyllä tavalla se kiitollisuus ja semmoinen niinku fiilis kyllä huokuu siellä aika vahvasti, että sitä asiaa päästään siellä niinku tekemään ja nauttimaan siitä kisaamisesta ja lumilautailusta. Se on kyllä erilainen, niin kuin miten itsekin on sen kokenut siellä kisatapahtumissa, kun on ollut teitä kuvaamassa tai muuten seuraamassa ja esimerkiksi illalla palkintojen jaossa aamupalalla siellä niiden urheilijoiden lähellä, niin se energia, se on jotenkin semmoinen, siellä on porukka on todella jotenkin, en mä tiedä, iloisella, positiivisella päällä. Se, mun mielestä siinä on ero, että se on niin kuin spesiaali ympäristö ja se fiilis on kyllä jotenkin semmoinen tarttuva ja ylentävä ainakin itselle ollut niinä kerroilla, kun on sinne porukkaan päässyt niin kuin vähän sivusta seuraajaksi tai kokijaksi mukaan, niin on kyllä niin kuin täytyy sanoa tässä vaiheessa, että suosittelen myös niin kuin ihmisille, että jos saatte mahdollisuuden päästä seuraamaan niin kuin paikan päällä näitä tietysti niin kuin paralumilautailukisoja, mutta voisin jotenkin veikata, että saman tyyppistä meininkiä on muissakin niin kuin paraurheilutapahtumissa. Kyllä, ihan varmasti. Pistikö se jotenkin, sä sanoit, että niille läheisille sä olit niin kuin sama Matti kuin aina ennenkin, mutta pistikö se jotenkin sun elämän arvoja tai asennetta niin kuin isolla tavalla isossa kuvassa uusiksi se vammautuminen ja se prosessi, mikä siitä sitten lähti? No kyllä täytyy sanoa, että kyllä se laittoi aika suureltakin osalta niitä omia niin kuin elämäarvoja uusiksi ja semmoista arvomaailmaa siihen jokapäiväiseen elämään. Et tuntuu jotenkin, että siinä vaiheessa ennen sitä onnettomuutta niin ehkä tunnistin itsestäni jotain sellaista, niin kuin, että oli hirveän niin kuin semmoista urakeskeistä se niin kuin nuoren ääniteknikon elämä siinä kohtaa, että hirveästi piti kaikki niin kuin tapahtumia saada työrintamalle ja sellaista niin kuin äärettömän niin kuin, mikä nyt ei varmaan ehkä huonokaan asia ollut siinä kohtaa, mutta se oli kyllä semmoista aika niin kuin stressaamista siitä, että mikä minusta nyt isona tulee ja sitä sun tätä, että missä me on niin kuin 5 vuoden päästä ja bladidadida. Ja sitten yhtäkkiä katteleekin itteensä siinä sairaalapedissä ilman toista jalkaa, mikä ei todellakaan ollut niissä suunnitelmissa. Niin sitä jotenkin niin kuin sit niin kuin tajus sen asian, että niin kuin tätä maailmaa on ihan turha niin kuin ehkä stressata niin kuin ihan loputtomiin ja tehdä niin kuin sellaisia niin kuin ihan loputtoman tarkkoja suunnitelmia monen vuoden päähän, koska se on yksi sekunnin murto-osa, kun se koko homma voi olla päälaillaan. Niin jotenkin siitä tuli itselle semmoinen
semmoinen niin kuin arvomaailma ja elämäasenne, että, niin kuin tästä, niin kuin, että pitää nauttia tästä asiasta, mitä nyt tällä hetkellä niin kuin on. Ja pitää löytää ne niin kuin semmoista ilon asiat ja onnistumisen asiat niin kuin tästä tämänhetkisestä elämästä. Totta kai pitää olla suunnitelmia ja totta kai pitää olla tavoitteita ja unelmia, mutta se, että niin kun aika monet ihmiset elää siellä niin kuin tavoitteissa koko ajan. Juuri näin. Ja sokeutuu siltä niin kuin olemassa olevalta elämältä niin kuin ihan täysin. Ja mitä miekin ehkä oli niin kuin aika vahvastikin ennen sitä niin kuin onnettomuutta, niin kyllä se on niin kuin se asia, mikä on niin kuin aika tavalla niin kuin muuttunut sit ton niin kuin onnettomuuden jälkeen, että yrittää niin kuin parhain mahdollisin tavoin niin kuin nauttia tästä olemassa olevasta elämästä ja niistä hetkistä, mitä tässä on nyt, koska se asia voi olla aivan täysin eri sitten huomenna tai tunnin päästä, mitä kun ei voi kukaan ennustaa, mitä tuolla tulevaisuudessa tapahtuu. Mutta toi on niin kuin, tuntuu, että toi ei ole kuitenkaan niin kuin helppo taito. Että just säkin sanoit, että monet elää semmoista niin kuin jotain sitten kun tyyppistä elämää ja samaan sitä niin kuin sortuu itsekin tosi usein. Että tota, se on helppo sanoa, että pitäisi olla niin kuin tässä hetkessä läsnä ja näin, joo, mutta se on, harvoilta se onnistuu. Se on juuri näin ja tota, niin itsekin jouduin menettämään yhden jalan ennen kuin tajusin ton asian, että kyllä se yleensä on ehkä semmoinen, että elämää pitää tulla joku semmoinen iso pysäyttävä asia ennen kuin tuollaisia asioita pystyy niin kuin oikeasti ruveta miettimään. Mm. Että kaikkeahan sitä helppoa on niin kuin ulkopuolelta sanoa, että hei, että niin kuin, että iloitse tästä päivästä ja funtsi vain tätä ja kaikki on jees, mutta ei se ihan niin yksinkertaista ole. Kyllä, se on varmasti aika niin kuin semmoinen konkreettinen muistuttaja siitä se sunkin jalka. Kyllä. No, pakko kysyä, mua niin kuin kiinnostaa tavallaan, nykyään puhutaankin siitä, että tai on ollut vähän jotenkin viime aikoina jollain lailla semmoinen tietynlainen puheaihe, että miten niin kuin miesten ulkonäköpaineet tai niin kuin omaan kehoon suhtautuminen tai näin poispäin, niin miten se vamma on muuttanut tai muutti, niin kuin, muuttiko se jotenkin sun niin kuin suhtautumista siihen omaan kroppaan, missä elät? No joo, tavallaan joo. Et me mietin sitä paljonkin silloin, että et silloin kun tämä asia oli tuore silloin 2009 siellä sairaalapedissä olin ilman jalkaa ja näin, niin kyllä sitä niin kuin nuori äijä siinä niin kuin miettii, että mitä tämä niin kuin oikeasti tarkoittaa ja et miten niin kuin niin kuin ulkopuoliset ihmiset tähän, miten ne niin kuin minuun suhtautuu ja miten ne niin kuin minut näkee. Ja se oli niin kuin siinä alussa olikin niin kuin hirveät ajatustyötä niin kuin siinä kävin, mutta sitten se oli jotenkin semmoinen, mulla meni siinä alussa tosi pitkään, mulla meni 9 kuukautta ennen kuin sain niin kuin, ensimmäisen proteesin, että siinä oli aika paljon kaikkia vaikeuksia niin kuin haavojen paranemisen suhteen ja tehtyä korjausleikkausta ja sitä sun tätä ennen kuin päästiin protetisoimaan se, silloin alkuvaiheessa niin päätin vaan, että niin kuin, että tämä jalka kun ei nyt takaisin enää niin kuin kasva, että se on niin kuin 100% varma juttu, vaikka mitä tässä niin kuin sadetanssi ja tanssis, niin se ei niin kuin takaisin kasva ja minua on niin kuin vaan opittava niin kuin olemaan sen kanssa ja hyväksyttävä itseni sen amputoidun jalan kanssa, niin me niin kuin heitin itseni tavallaan kylmään veteen heti siinä
siinä alkuvaiheessa, että vaikka ei mulla ollut proteesia, niin minä sitten vaan lähdin niin kuin keppien kanssa kinkkailemaan kaupungille, että asuttiin silloin siihen aikaan Tampereella, niin Tampereen keskustaa ruuhka-aikana vaan sitten niin kuin kävelykeppien kanssa ja heitin niin kuin itseni sinne ihmisten katseiden alle. Ja kyllähän se aluksi tuntukin tosi pahalta ne muutamat ensimmäiset hetket silleen, että niin kuin, et kun sä tajuut, että ihmiset tuijottaa sinun koko ajan. Ja semmonen niin kuin, ja ne tuijottaa minun sen takia, koska mulla ei ole jalkaa ja se näyttää niin kuin todella erikoiselta. Ja sen takia ihmiset katsoo, koska ne näkee jotain erikoista. Ei se johdu siitä, että ne ajattelisi jotain pahaa, vaan se on niin kuin enemmänkin niin kuin mielenkiintoa kuin sitä pahaa. Kyllä minä niin kuin koen, että jos minä en olisi itselleni sitä niin kuin tietynlaista siedätyshoitoa tehnyt siinä niin kuin alkuvaiheessa, että minä niin kuin heitän itseni sinne ihmisten katseiden alle ja meen vaan ja teen ja yritän olla oma itseni, niin jos se mielestä siinä alkuvaiheessa olisi tehnyt, niin se olisi, niin kuin, se olisi ollut äärettömän vaikeaa kyllä sitten vaikkakin sen 9 kuukauden jälkeen lähteä sitä niin kuin yrittämään ja harjoittelemaan, että kun sä oot 9 kuukautta ollut seinien sisällä piilossa kaikilta, eikä kukaan ole sinua nähnyt, niin sitten yrittää lähteä sinne ihmisten ilmoille sitä niin kuin harjoittelemaan. Mutta se sitten jotenkin kääntyi siihen, että jossain vaiheessa, siis kyllähän kaikki ihmiset katsoo vieläkin, kun tuolla kesäkelissä tai miksei talvellakin painelee shortsit jalassa ja tuonne supermarketteihin, niin kyllä niin kuin ihmiset vieläkin katsoo, mutta en enää sitä niin kuin silleen tiedosta tai huomaa, että kaikki ehkä ympärillä oli, niin kuin, vaikka mennään kavereiden kanssa kauppaan, niin kyllä ne mun kaverit niin kuin huomaa, että miksi nämä kaikki ihmiset kuljettaa meitä, mutta se, että niin kuin, ehkä itsellä on tullut sitten semmoinen, että ei enää niin kuin tietyllä tavalla osaa niin kuin katsoa sitä tai välittää siitä, että sitä niin se on jo niin tuttua. Niin, sitä jotenkin niin kuin, tavallaan siedettiin sen jo siinä niin kuin alkuvaiheessa niin kuin pois tai totuttiin itsensä niihin ihmisten katseisiin, niin sit se ei ollut sit enää mikään juttu tai semmoinen vaikea asia sen jälkeen, mutta kyllä niin kuin allekirjoitan sen asian ja sanonkin, että se ei ole mitenkään niin kuin helppo juttu, varsinkin se on semmoiselle niin kuin uudelle, kun on uuden asian ääressä jotkut nuoret ihmiset vaikka vammautuu samalla tavalla kuin minä vammauduin, niin se ei ole kyllä millään tavalla helppo asia siihen kyllä tulisi paljonkin kiinnittää huomiota, että se ei ole vaan niin kuin, se ei mene ihan noin vaan, että tuosta noin vaan lähdet tuonne ja on niin kuin ei olisi mitään tapahtunutkaan, niin se ei ihan silleen mene. Kyllä. Mä uskon, että tuosta voi, vaikka nyt ei voi verratakaan suoraan, mutta tuosta voi niin kuin tuosta ajatuksesta ottaa kiinni ja käyttää sitä niin kuin moneen muuhunkin asiaan, että ei jää niin kuin murehtimaan, että alkaa vaan tekemään jotakin, mikä tuntuu niin kuin, oli se joku ihan toinen asia, mutta jos tuntuu niin kuin jotain sosiaalista jännitystä, niin alkaa tekemään ja kyllä se sitten siitä niin kuin lähtee. Ja se jännitys pikkuhiljaa sitten niin kuin löysää ja se on ehkä helpompi niin kuin just niin kuin sanoit, niin vaan heittää itsensä kylmää veteen. Nyt niin kuin puhun semmoisella yleisellä tasolla niin kuin asioista, että mä oon ainakin itse käyttänyt monesti sille, että kyllä tämä niin kuin lähtee tästä sujumaan. Kyllä, juurikin näin. Kyllä se huomasi, että sieltä löytyy jollain tapaa, että ne omat toimintatyylit ja tavat sitten sen matkan varrella. No, saitko sä jotain
henkistä apua vaikka niin kuin psykologilta tai joltakin siinä tavallaan toipumisprosessissa? Miten se meni? No joo, siis kyllä mulle sitä silloin tarjottiin silloin alussa, mutta en osannut silloin sitä siinä alkuvaiheessa jotenkin ottaa vastaan. Et mulla oli ehkä semmoinen, me niin kuin tarvitsin sen niin kuin tietyllä tavalla sen oman tilan ja sen niin kuin oman suunnan siihen, että jotenkin siinä oli semmoinen ehkä ensimmäiset niin kuin pari vuotta, niin siinä oli aika semmoinen vahva niin kuin tietynlainen selviytymismoodi niin kuin päällä jotenkin, että sitä vaan niin kuin paino menee ja että se niin kuin tahtotila oli niin kuin ääretön siitä, että tämä ei niin kuin vaikuta minuun ja että minä haluan niin kuin kuntoutua tästä ja päästä tekemään sitä ja tätä ja tota ja semmoinen niin kuin oli äärimmäinen niin kuin tarve todistella itselleen, että pystyn vielä tekemään asioita, vaikka onkin niin kuin jalka lähtenyt, niin minä en ehkä sitä alkuvaiheessa osannut sitä sellaista niin kuin psykologiapua ottaa niin kuin vastaan ei sillä, etteikö sitä oltaisi niin kuin tarjottu ja etteikö ole mahdollisuus siihen mennä, mutta mut jotenkin itse koin, että minun pitää niin kuin pitää tehdä tämä homma niin kuin jotenkin itse ja yksin ja päästä niin kuin touhuumaan näiden niin kuin omien niin kuin ajatusten kanssa niin kuin itsenäisesti siinä kohtaa, että se toimi jotenkin itselle siinä kohtaa, mutta totta kai näitä asioita ollaan sitten myöhemmin käytykin läpi, mutta se alkuvaihe oli aika vahvastikin sitä, että mietin just nyt näin, niin kuin mie haluun, eikä tarvitse kenenkään muu tulla kertomaan tai mie en halua keskustella tästä asiasta kenenkäänkään. Et se oli semmoista aika jääräpäistäkin touhottamista siinä niin kuin alkuvaiheessa. Mutta ilmeisesti sait kuitenkin niin kuin semmoista jonkinlaista henkistä selkärankaa tai apua tältä Evan Strongin esimerkistä. No joo, kyllä. Vai missä vaiheessa se tuli niin kuin tavallaan? No kyllähän se tuli jo niin kuin siellä ihan niin kuin alkuvaiheessa, ja ehkä siitä tämä niin kuin oma jääräpäinen suorittaminen lähtikin, että kun sitten siellä sairaalapedissä rupesin niin kuin katselemaan, että jahas, että no, mulla ei nyt ole jalkaa tässä näin, että ruvetaan niin kuin katselemaan, että mitäs niin kuin ylipäätään tällaisen niin kuin proteesikaan pystyy tekemään, koska ei ollut siis niin kuin mitään hajua siitä, että mitä niin kuin sääriamputoitu ihminen pystyy niin kuin tekemään. Ja sit niin kuin rupesin niin kuin asioita googlailemaan ja sieltä sit pompsahti esiin kollegani Evan Strong, tai nykyinen kollegani, ei silloinen kollega, niin Evan Strongin videoita, missä hän skeittasi lumilautaili ja kiipesi jotain bouldereita niin proteesin kanssa, niin siitä tuli semmoinen, että vau, että hei, että toihan niinku, että eihän tässä niinku, ei tässä ole niinku mitään hätää, jos niinku joku tolleen niinku painaa menee, että kyllä niinku proteesi kanssa niinku pystyy tekemään, että mulla ei ole ainakaan tekosyy, että minä niinku pystyisin sanoa, että emme pysty, koska mulla ei ole jalkaa. Siinä niinku tuli se ja sitten ehkä siitä lähtikin se niinku se touhottaminen juurikin käyntiin, se jääräpäinen touhottaminen, koska minä tiesin, että tässä maailmassa joku pystyy niitä asioita tekemään, niin jos se on mahdollista, niin kyllä minäkin sen joku päivä pystyn tekemään, ja siitä ehkä lähtikin semmoinen niin kuin seinää pään hakkaaminen käyntiin, että kun hakkaa vaan tarpeeksi kovaa, niin kyllä sitten jossain kohtaa läpi menee, ja sen olen saanut myös itse todistaa, että se on
ollut ihan todellinenkin lause. Mutta se on tavallaan just niin, että sitten kun joku on todistanut, että tämä on mahdollinen tämä juttu, niin se tuntuu itselläkin niin kuin paljon mahdollisemmalta, että jos et saisi nähnyt ketään, tai joka olisi niin kuin tehnyt tuommoisia juttuja menestyneesti, mitkä sua kiinnostaa, niin sitä tuntuisi paljon isommalta ne esteet, että voi ajatella vaikka justiin vammautumista tai sitten voi miettiä vaikka niin kuin jotain, esimerkiksi jotain niin kuin vähemmistöjä, jotka miettii, että onko niin kuin mun näköisiä, mun tyyppisiä ihmisiä jollain tietyllä uralla korkeissa asemissa, että kuinka mahdollisia ne asiat sitten on. Niin onko sulle itselle tullut silleen, että sä oot ollut näkyvä hahmo jo pitemmän aikaa, niin onko sulle tullut jotain ihmisiä, jotka on, joille sä oot ollut se tavallaan se Evan Strong sitten siinä vaiheessa, ootko päässyt tapaamaan? No joo, kyllä tuolla uran varrella on muutamia ihmisiä ottanut yhteyttä ja päässyt heitä tapaamaankin, jotka on sitten kertonut, että olen ollut niin kuin heitä niin kuin inspiroimassa ja niin kuin esikuvana ja vähän niin kuin samaa tyyliä kuin Evani oli mulle ja se on kyllä niin kuin äärettömän hieno ja tärkeä asia itselle, että on pystynyt joillekin ihmisille tällaista esikuvan asemaa näyttämään ja että he on sitten niinku omassa elämässään niin sitten saanut ehkä just jotain sellaista niinku yrittämisen fiilistä lisää, kun on sitten nähnyt, että kyllä täällä näin joku näitä asioita pystyy tekemään ja se on kyllä äärettömän hieno asia, että on pystynyt tällaisessa asemassa olemaan. No, huikeita juttuja. Mutta miten itse asiassa sitten, kun jos mennään tavallaan tässä uratarinassa eteenpäin, niin miten se paraurheilu lähti käyntiin, että mitä mä oon niin kuin ymmärtänyt ja kuullut, niin jossain vaiheessa sä otit pankkilainan ja pistit vähän niin kuin tavallaan all in, mutta miten se sitä ennen, miten sä niin kuin ne ihan ensi hetket siellä, kun pääsit tavallaan takas lumille ja löysit sitten niin kuin kilpalaskuun kilparadoille lumilauta jalassa, niin itses, niin kerrotko vähän, miten se meni? No se meni silleen, että olisiko se nyt ollut sitten 2012 vuosi, kun sit päätin, että nyt se on se hetki, että kun hypätään takaisin lumilaudan päälle ja lähdetään koittaa, että miten tämä homma niinku etenee ja soitin sitten vanhalle laskukaverille, että lähdetkö katsoa perää, että meinasin lähteä koittamaan lumilautailua taas uudestaan. Niin ja siitä sitten lähdettiin vanhaan kotikeskukseen tuonne Joutsenon Myllymäkeen. Kyllä. Sinne painettiin ja siitä ei muuta kuin siteet kiinni ja kaveri tökkäs rinteeseen ja sanoi, että koitahan pärjätä ja se oli semmoinen niinku pelon sekaisin tunteen niinku siitä muutama ensimmäinen käännös tehtiin, mutta sit se jotenkin se vaan tuli ihan samalla tavalla kuin pyörällä ajaminen, että kun sitä on joskus tehnyt niin paljon, niin jostain selkärangasta se tuli sit siihen, että se ensimmäinen lasku, niin ei siinä muuta kuin painettiin vaan leikkaavaa käännöstä alas asti, ei ehkä ihan niin kovalla tatsilla kuin nykypäivänä, mutta mut se, että kaatumatta pääsin rinteen alas, niin siitä tuli jotenkin niin kuin äärettömän niin kuin iso semmoinen hetki ja semmoinen niin kuin tunteen purkaus, että vitsi, tämä on niin kuin
että tämäkin homma on vieläkin mahdollista ja semmoinen niinku, se oli kyllä, ja edelleenkin sanon, että se on niinku ollut mun uralla kaikkien näiden niinku paralympiakultamitalien ja X-Games-kultamitalien jälkeen, niin edelleenkin on niinku yksi hienoimmista laskuista, mitä mun elämään mahtuu, niin on se ensimmäinen lasku sen niin kuin vammautumisen jälkeen, kun pääsi sitten lumilaudat takaisin. Mutta siitähän sitten innostuneena ja idolini Evan Strongin juttuja seuranneena, niin tiesin, että lumilautailussa kilpaillaan ja niin kuin, lumilautakrossissa vammaispuolella kilpaillaan ja lasketaan ihan maailmankappia ja siitä on tulossa paralympialaji shotsiin ja sit kun se ensimmäinen lasku meni niin hienosti, niin sitten siitä heti tulevana päivänä otinkin puhelimen kouraan ja näppäilin Suomen paralympiakomitean numeron sinne ja puhelimeen vastasi Mustosen Kimmo valmennuspäällikkö sieltä paralympiakomiteasta ja sanoin vaan, että tässä on Matti, moi, että mites, että onko paralumilautailutoimintaa Suomessa ja Kimmo vastasi, että ei ole ja sitten me tokasin hänelle, että tässä me on, että ruvetaan rakentamaan. Heti seuraavana päivänä. Kyllä, että ruvetaanpa rakentamaan, niin kyllähän siellä oli se pikkasen huomattavissa, että siellä puhelimen toisessa päässä niin pieniä tällaisia naurahduksen tuhahduksia oli, mutta siltikin vaikka tämä loputtomalla itseluottamuksella varustettu henkilö sinne soitti ja sanoi, että ruvetaan tekemään, niin se oli äärettömän hienoa mun mielestä, että niin kuin tosi ennakkoluulottomalla asenteella niin kuin paralympiakomitea suhtautui ja heti linkitettiin Lumilautaliiton kanssa ja Juha Guttorm silloin veti crossimaajoukkueen toimintaa liitossa ja saan Juhan puhelinnumerot ja oltiin yhteydessä siinä ja sitten rupesi niin kuin lumipallo pyörimään, että tällainen niin kuin alkumetrit siinä niin kuin meni. Täytyy niin kuin edelleenkin paralympiakomitea ja Lumilautaliittoa kiittää, että se oli niin kuin todella ennakkoluulottomalla asenteella silloin alkuvaiheessa minun suhtauduttiin ja avoimin mielin ja ruvettiin hienosti hommaa heti alkumetreistä niin kuin rakentaa ja pääsin sitten heti siitä aika nopeastikin niin seuraamaan crossimaajoukkueen treenejä ja mukaan reissuille tietenkin omakustanteisesti tuonne treenileireille niin kuin katsoa miten niin kuin jätkät oikeasti niin kuin treenaa, että siellä oli Antoni ja Elias ja Takajussi siihen aikaan oli crossimaajoukku, että niin pääsi aika kovan tason urheilijoita katsoa heti alkumetreistä ja treenaamaan ja omaksumaan sitä niin kuin asiaa, miten se ihan tuolla niin kuin maailman huipulla menee. Niin silloin oli iso vaikutus siinä alkumetreillä ja 2013 marraskuu olikin sitten se hetki, kun tuli ensimmäiset sitten noin parapuolen kisa, että se oli tuolla Landgraafissa Hollannissa, on semmoinen sisähalli. Mm. Sisähalli, niin siellä oli sitten kauden avauskisa ja maailmankappia oli ja vammaisurheilupuolella tietenkin jokainen urheilija tarvitsee vammaluokituksen niin kuin päästäkseen kilpailemaan niin kuin tuonne vammaisurheilukisoihin, niin siellä oli sitten luokittelutilaisuus, mihin mentiin ja sain sitten vammaluokituksen sieltä ja sitä myöden niin kuin mahdollisuuden osallistua sitten kisaamaan. Et siinä oli edelliseen päivään oli
Eurooppa-kappia ja sitten seuraavana päivänä oli maailmankappia, niin sitten ensimmäisenä, tai siinä maailmankapikisassa, niin yllätin kyllä itseni ja kaikki muutkin siinä kohtaa ja päräytin sitten podiumille kolmanneksi, että siinä jotenkin tuli se niinku iso hetki, että ei tämä ihan niinku ihan niinku tuulestemmattu tämä niinku oma fiilis ollut, että kun se oli siihen vaiheeseen asti niin ollut sitä niinku juurikin sitä loputonta itseluottamusta ja sitä niinku, että kyllä mie pystyn ja mie tiedän, että mie on hyvä. Mutta se antoi lisää tuulta purjeisiin vielä siinä. Joo, todellakin, että sit siinä jotenkin niinku tajus sen, että vitsi, tämä on niinku oikeasti totta. Tämä on oikeasti totta, että me voi oikeasti menestyä täällä. Et sittenhän se olisi ollut eri asia, jos me olisi ollut ihan dead last siinä kisassa, mutta sitten kun seisi siinä podiumilla, niin sitten oli silleen, että ei vitsi, että tämä on, niinku, tämä on mahdollista. Tämä on mahdollista tämä homma. Mm. Siinä kohtaa me niinku sit päätin, että nyt painetaan all in tähän juttuun ja katsotaan oikeasti, että mihin nämä rahkeet riittää. Ja niin kuin tuossa edellä mainitsit, niin siinä kohtaa, kun ei hirveästi mitään tukia tullut mistään ja näin, kun ei ollut mitään tuloksiakaan näyttää, niin sit se oli se, että niin kuin pankkilaina ja all in ja katsotaan, mitä tästä tulee. Omalla riskillä. Omalla riskillä kylläkin. Siitä sitten hommat pyörähti saanut sitten muutama onnistumiseen ja tähän päivään mennessä kyllä sitä on niinku muistellut niitä hetkiä. Silloin että kyllä se niinku sen hetkinen rohkeus niinku palkittiin siinä sitten näinä niinku menneinä vuosina ja näinä niinku uran vuosina niin palkittiin kyllä se niinku tietynlainen jääräpäisyys ja se niinku loputtomalla itseluottamuksella varustettu ihme, joka sen pankkilaina otti ja lähti maailmalle kiertämään, niin kyllä siitä on sitten niinku saanut tavallaan ne mahdollisuudet, onnistumisen mahdollisuudet käytettyä aika hyvin. Kyllä, näin, mutta ilmeisesti ei, se ei ihan heti tullut se pääpalkinto, että Sotsissa, niin oliko niin, että oli vähän niin kuin yliyrittämistä ja sitten kaatuilit, vai miten sä itse analysoisit sitä Sotsin keikkaa? No joo, se Sotsin keikka oli kyllä joo, juurikin näin, että siinä oli aika vahvaakin semmoista yliyrittämistä ja oli mies kuin makaroni siellä startportissa. Se oli siinä vaiheessa, kun me on monta kertaa sitä analysoinut sitä koko vuotta, sitä koko ensimmäistä niin kuin maailmankappin vuottakin läpi, että niin kuin kaikki jotenkin tuli niin äärettömän niin kuin äkkiä ja nopeasti sille, että ensimmäisessä kisassa podiumille ja joka kisassa pystyy laskemaan niin kuin top 10 ja sit yhtäkkiä tuleekin tietoa, että hei, että nyt oot lähdössä niin kuin paralympialaisiin edustoon, että silloin tietenkin, kun oltiin jo paralympiakaudessa 13-14, niin maapaikat ja edustuspaikat tietenkin oli niin kuin joltain osio jaettu sinne ja edellisen vuoden karsintapisteitähän mulla ei voinut olla, koska se oli niin ensimmäinen kisavuosi, niin sitten haettiin villikorttia. Suomen paralympiakomitea haki villikorttia mulla ja sen meni se villikorttihakemus läpi, että pääsin niin villikortilla osallistumaan sitten niin paralympialaisiin, niin se tieto kun tuli, niin tuli semmoinen että wow, että nyt ollaan lähdössä tekemään historiaa, ensimmäinen suomalainen niin kuin
paralumilautailija ikinä ja että pääsee edustaa Suomea ja kilpailemaan niin kuin ensimmäistä kertaa paralympialaisissa olevaan niin kuin lajiin mukaan, että siinä on niin kuin tosi isoja tekijöitä ja sellaisia niin kuin, en tiedä, henkiset jutut, ja sitten oli vielä niin kuin sen lisäksi osaltaan myös aika paljon sitä painetta, kun 3 viikkoa ennen paralympialaisia, niin oltiin maailmankapin finaaleissa La Molinassa, juurikin viimeinen kisa ennen paralympialaisia, niin pystyin voittamaan ensimmäisen maailmankap-osakilpailun, sit tuli semmoinen fiilis, että vitsi, että mehän pystyi pysäyttämään koko porukan niin kuin hyvään päivänä, ja se jotenkin niin kuin ne omat odotukset, niin kuin mie niin kuin kasvatin sitä jäävuorta siinä niin kuin ihan älyttömästi, että en mie sano, että hirveästi kukaan muu olisi niin kuin mulle niitä paineita niin kuin luonut ja niitä odotuksia niin kuin ihan älyttömästi sinne, mutta niin kuin, muu kuin minä itse, että itse se niin kuin, itse omien korvien välissä kävi sitä niin kuin pyörämyrskyä, että hei vitsi, että mehän voi voittaa paralympiakultaa, jos mie niin kuin jos mie onnistuin, ja se näkyy niin kuin aivan täysin niin kuin suoraan siinä suorituksessakin siellä, että jännitti niin paljon, että tuntuu, että ei olisi ikinä sillä lumilaudan laskenutkaan aikaisemmin. Se on jännä homma, että miten tämmöinen henkinen niin kuin epävarmuus pystyy vaikuttamaan niin paljon niin kuin siihen fyysiseen suorittamiseen. Kyllä. Et se oli niin kuin, se meni niin kuin niin penki alle se suoritus, mitä ikinä voi mennä siellä Sotsissa, niin se oli kyllä juurikin sitä. Mutta sitten me on jälkikäteen miettinyt, että se oli itse asiassa äärettömän hyvä koulu, se Sotsi, ja juurikin tuommoinen niinku epäonnistuminen. Ja et se tuli vähän niinku märkärätti kasvoille juurikin se asia, että jos haluaa menestyä, niin kaikki osa-alueet pitää olla kunnossa, ja se, että niinku ilman duunitekoa, niin ei niitä niinku kultamitalle, että siellä voi keräillä. Voisin sanoa, että olisin tänä päivänä varmaan aika erilainen urheilija, jos olisin tullut mitalit kaulassa sieltä Sotsista kotiin niinku ensimmäisen kauden urheilijana, ja sitten saman tien olisi niin kuin arvokisoista tullut jalometallin kaulaa, niin voi olla, että ei olisi arvomaailma ihan sellainen niin kuin tässä niin kuin urheilusaralla, mitä se tällä hetkellä on. Että kyllä me sanon, että se Sotsi oli äärettömän hyvä ja kova koulu siihen, että mikä ei tule ilmaiseksi, kaiken eteen pitää tehdä älytön määrä duunia. Se sitten niin kuin sysäskin mut tekemään sitä hommaa aika paljon, ja sen niin kuin oli semmoinen ääretön näyttämisen halu ja tekemisen halu niin kuin sytty siitä, ja sitten tulevina vuosina se kyllä sitten niin kuin palkittiinkin niin kuin onnistumisten muodossa. Kyllä. Mulla on ollut aina vähän semmoinen fiilis, että niin kuin ihmisillä jotenkin luontaisesti joko on tai sitten ei ole sitä tavallaan kisahermoa. Ja varsinkin tuollaisessa lajissa niin kuin lumilautailu, niin siinä on kuitenkin, niin kuin, että jos sun jalat on niin kuin sanottua makaroni, ja siinä on kuitenkin niin kuin hieno motoriikkaa mukana, niin ei siitä kyllä silloin, niin kuin, silloin taho vaan tulla mitään. Ja mulla esimerkiksi sitä kisapäätä ei ole oikein sinänsä kauhean hyvin koskaan ollut, mutta ilmeisesti sitä voi sitten niin kuin kehittää ja oppia, niin kuin sun esimerkki osoittaa. Mutta puhutaanko vähän tästä niin kuin itse lumilautakrossista kautta paracrossista lajina, niin Sotsi ei mennyt putkeen, niin mikä sun mielestä ratkaisee sen menestyksen siinä bordercrossissa
niin kuin lajin kannalta. Voidaan puhua sekä harjoittelusta että sitten ihan siitä kisasuorituksesta ja myöskin vähän toiselta kantilta, että mihin asioihin se voi sitten se suoritus kaatua paitsi sipulin pettämiseen niin sanotusti. Joo, totta kai niin kuin lumilautakrossi lajina. Sehän on, niin kuin me olen aina sanonut, että sellainen laskija, joka on niin kuin monipuolinen, niin pärjää lumilautakrossissa hyvin kun radalla tulee paljon on erilaisia muotoja, mistä pitää päästä. On hyppyjä, on kallistettuja käännöksiä, on erilaisia rollereita ja erilaisia niin kuin rinteen muotoja, mistä pitää sitten mahdollisimman nopeasti päästä yli ja se tietenkin voittaa, kuka ensimmäisen siellä maaliviivalla on, että puhutaan niin kuin selkeästi vauhtilajista, että siellä ei ole arvostelupisteitä, että siellä on vaan kylmä sekuntikello, mikä kertoo sen, että miten tämä homma menee, niin se niin kuin monipuolisuus niin kuin lumilautailijana on kova ominaisuus niin kuin lumilautakrossissa, ja sitten totta kai hyvä niin kuin fysiikka pitää olla voimakas laskija, pitää olla niin kuin fyysiset ominaisuudet niin kuin kunnossa. Että kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin 50 sekuntia viiva minuutti 20 sille välille yleensä radat on niin kuin mitaltaa, ja sitä siinä niin kuin kisan aikana semmoinen niin kuin suurin piirtein 10 kertaa lasketaan alas all in mielessä, niin kyllä siinä pitää fysiikankin olla kunnossa, mutta kyllä se niin kuin, mun mielestä se kaikista ratkaisevin tekijä sit siinä niin kuin kisavaiheessa on sit totta kai juuri kun nämä edellä mainitut osa-alueet sit on kunnossa, että on hyvä fysiikka ja on monipuolinen laskija, että on se laudan käyttö niin kuin hallussa, niin sitten kun ollaan se starttiportissa, niin kyllä minä sanoisin, että se on niin kuin 90% korvien välissä sit se menestyminen siinä kohtaa, kun ollaan sitten siellä rintarinnan vaikka siellä isossa finaalissa, missä palkintona sit voi olla vaikka se paralympiakulta tai X-Games-kultamitali, niin kyllä se on niin kuin suurelta osin niin kuin sit sitä korvien välihommaa, että kuka osaa sen niin kuin fokuksen pitää siinä niin kuin laskemisessa ja siinä niin kuin omassa suorittamisessa ja siinä, että se kaikki niin kuin onnistuu täydellisesti. Et totta kai lumilautakrossilajina, koska siellä on niin kuin neljä rinnan, että tarkoittaa sitä, että on kolme muutakin jätkää siinä ympärillä hääräämässä, niin siinä on myös niin kuin ulkoisia osatekijöitä aika paljon, mitkä voi sitä sun niin kuin suoritusta häiritä. Vaikka se tekisi itse kaiken täydellisesti, niin voi olla, että kaveri ajaa sun laudan päälle ja sieltä vaan voi tehdä niin kuin yhtään että ja tulee sitten niitä kolareita jonkin verran ja sitten sekin osatekijä, niin voi olla, että vaikka se olisi lähössä ollut neljäs ja muut siellä juurikin tälleen rypeä keskenään, niin sulle saattaa niin kuin pienenä onnenkantamoisena auota paikka siihen niin kuin hiitin voittoon. Et se mun mielestä onkin lumilautakrossin suola ja sokeri samaan aikaan, että kun se niin kuin siellä on niin paljon niitä muuttuvia tekijöitä ja on niin herkkä laji, että se niin kuin vallitseva tilanne pystyy niin kuin muuttamaan sormiin napsauttamalla aivan toiseksi. Että se on niin kuin se, että pitää osata myös mukautua siihen niin kuin olemassa olevaan hetkeen, se on mun mielestä äärettömän hienoa lumilautakrossissa. Niin, lajia silleen tuntemattomille, niin eikö se mene suunnilleen näin, että siinä aluksi niin kun ratkotaan aikalaskuilla, eli se sama rata, jos on näitä kallistuksia, niin
aikalaskuilla, niin ratkotaan se järjestys niihin niin sanottuihin hiitteihin, yhteislähtöihin, missä on sitten vähän kilpailusta riippuen, niin parhaimmillaan se 4 laskijaa, joskus on ollut 2 laskijan lähtöjä, eikö se ollut Sotsissa ja varmaan siellä Koreassakin taisi olla 2 laskijaa, vai miten se meneekään? Joo, niin, Sotsissa laskettiin ihan pelkästään aikalaskuna nämä lumilautakrossikisat. Ja sitten Koreassa siirryttiin sitten 2 laskijan hiittiin, mutta nykyään sitten mennään tässä niin kuin normaalissa 4 laskijan hiitissä. Mutta se miten tuo niin kuin kisaformatti ajetaan läpi, niin juurikin niin kuin sanoit, niin ensimmäisenä lasketaan aikalaskut. Jokainen laskee 2 aikalaskua ja paras aika jää voimaan, tai parempi aika jää voimaan. Ja sitten näiden aikojen perusteella niin laskijat laitetaan sitten kaavioon, mistä rakennetaan nämä 4 hengen hiitit. Ja sitten aina lasketaan hiitti kerrallaan kisaa, ja aina 2 parasta hiitistä menee jatkoon, eli seuraavalle kierrokselle, ja 2 hitaanta putoo pois, ja näin mennään niin kauan, kun ollaan sitten isossa finaalissa, missä sitten ratkaistaan se niin kuin top 4 sijoitus, ja ison finaalin ykkönen on sitten koko kisan voittaja, että silleen se niin kuin yksinkertaisuudessa tämä lumilautakrossiformaatti menee. Kyllä, kyllä. Ja ainakin Pyhän kisoissa, missä Rentakin on ollut siellä kumppanina, sponsorina mukana, ja siinä niin se rata alkoi sellaisella niin kuin aika tasaisella tämmöisellä lähtösuoralla, missä on sitten paljon erilaisia pomppuja ja muotoja, missä vähän niin kuin haetaan siihen ensimmäiseen käännökseen niitä asetelmia, että kuka pääsee ottamaan sen linjan ja pääsee johtaa sitä letkaa, niin kuinka paljon eri kisoissa noi radat vaihtelee, että onko ne ihan uniikkeja erikseen kaikki, vai onko siinä jotain standardia? Joo, kyllä melkein voisi sanoa, että ne on aika siis tavallaan uniikkeja. Totta kai on niinku tietyt standardit, mihin pitäisi niinku pyrkiä, eli että on niinku tekninen startti, suora puhutaan teknisestä. Tekninen sana niinku lumilautakrossissa tarkoittaa sitä, että on niinku teknisesti vaikeaa suoritettavaa, juurikin tällaista niinku pieniä pumppeja ja hyppyreitä, juurikin startti suora, missä pitää olla tosi nopeat jalat, ja siinä juurikin yritetään niinku erotella se 4 massa niinku siihen niin kuin ensimmäiseen käännökseen, ettei kaikki menisi ihan vaan 4 nipussa, mitä sitäkin hyvin usein tapahtuu, mutta sitten niin kuin lumilautakrossiradat on kyllä aina niin kuin erilaisia jollain tapaa, että sieltä ikinä voi niin kuin samaa rataa kopioida jonnekin toiseen mäkeen, et kun aina maastomuodot on vähän erilaisia ja jyrkkyydet erilaisia, niin sinne pitää kyllä aina niin kuin erilainen rata sit rakentaa, ja mun mielestä se tekeekin siitä niin kuin hienon, että ei ole niin kuin 2 samanlaista crossirataa, että se on niin kuin aina sitten erilainen, mutta siihen niin kuin pyritään, ja niin kuin sanoin tuossa aiemminkin, niin yleensä radat on sellaista niin kuin 50 sekuntia viiva minuutti 20 sekuntia ja kaikki niin kuin väliltä, että se ei ole ihan sellaista niin kuin standardoitua, että niin kuin esimerkiksi vaikka jossain kesälajeissa, että 100 metriä on 100 metriä ja that's it, ja se juostaa samanlaisilla pinnoilla, että ainut vaikuttava tekijä, mikä siihen muuttuu, niin on tuuli. En tiedä, kun en ole 100 metrin juoksija, että mitä kaikkia muita vaikuttavia osatekijöitä siinä on, mutta meillä se on aika erilaista tuo laji, mutta se on mun mielestä niin kuin hienokin juttu, että ei ole niin kuin ihan sitä liikaa sitä, niin kuin, että kaikki on samanlaista aina. Mm.
Niin, talviurheilu ja tapahtuu tuolla tuntureiden vuorten rinteillä, niin siellähän sääolot voi vaihdella yllättävänkin paljon, että kyllä. Voi olla tosi rajuukin tuulta, se ei ole minkään stadioni, ellei sitten puhuta näistä, mistä mainitsit niin kuin sisähallissa, niin siellähän on aika stabiilit olosuhteet. No mutta, siellä on stabiilit, mutta, että siellä ei lumisade pääse silleen vaivaamaan siellä sisähallissa. Kyllä, mutta tuota, siellä niin kuin luisto vaihtelee ja jos radalle sataa lunta, niin siellä on erilaisia linjoja, mitkä toiset saattaa olla huomattavasti nopeampia kuin toiset, jos siinä on niin kuin lumi pakkautunut eri tavalla. Ja sitten mitä on itse pistänyt merkille, niin siellähän on kova säpinä ja kuhina niin kuin siellä huoltopuolella tuon crossin lähtöalueella, niin sinne tehdään laudan pohjaa, havukuviota ja mitä kaikkea siellä niin kuin, että vaikuttaa, että siinä on niin kuin niiden välineidenkin puolesta, niin, sieltä voi jotain etua saada sitten niin kuin huolehtimalla niistä välineistä hyvin. Kuinka iso merkitys sillä on vaikka niin kuin laudan sillä luistovoitelulla ja kuvioinnilla ja muulla tämmöisellä on silloin, sun mielestä? Silloin aivan äärettömän iso merkitys tuossa niin kuin crossissa varsinkin, että kun puhutaan vauhtilajista ja puhutaan sitä, että kuka siellä maaliviivalla ensimmäisenä on ja se, että niin kuin liutaa laudan pohjalla alamäkeä näin, niin kyllä se vaan niin kuin saa parhaassa tapauksessa niin kuin ääretöntä etua sillä hyvällä voitelulla. Mutta sitten siinä on myös se homma, että sit jos se homma menee pieleen, niin sillä voi kyllä niinku pilata sen kisan aivan täydellisesti. Itellä näitä niinku jälkimmäisiä ei onneksi hirveästi ole käynytkään ja aina on niinku ollut siinä onnellisessa asemassa, että voitelija on ollut mukana, paitsi silloin ensimmäisen maailmankappin vuonna tietenkin, mutta mutta sen jälkeen niin on aina kisoissa ollut voitelija mukana, on se sitten ollut valmentaja tai sitten ihan erikseen palkattu voitelija, niin on kyllä aina ihan nappiin mennyt, mutta kyllä sillä se on niinku äärettömän isossa asemassa tässä meidän lajissa, että kyllä sillä voi juurikin sen ratkaisevan laudan mitan olla nopeampi kaveri, että jos voitelu osuu kohilleen. No jos on vaikka niin kuin ajatellaan näitä pyhän kisoja, oliko se nyt 2018 vai 19, miten, ei kun 18 sulla oli loukkaantuminen, mutta silloin kun oli radalle oli satanut paljon lunta ja siinä oli tämmöinen hidas ja nopea linja ja jossain laskussa sulla se meni hyvin ja jossain taas kisakumppanit sai sen niin kuin tavallaan nopein sisäradan, niin mikä siinä on niin kuin tavallaan sallittua, kun siinä kontakteja voi tulla, niin saako sä niin kuin työntää vaikka kaverin kyynärpäällä, tai kuinka paljon siinä niin kuin, onko siinä tämmöisiä, minkälaisia sääntöjä siinä on vaikka niin kuin kontaktin tai sen linjan hakemisen suhteen? Onhan se lumilautakos, siis totta kai on säännöt tuon kontaktin suhteen. Ei ole vankilasääntö. Ei ole vankilasääntö, on ihan määritetty säännöt siihen, että kuinka paljon kontaktia saa olla, että ei siellä saa ketään ruveta työntämään niin kuin varsinaisesti käsillä puskemaan tai mitenkään kyynärpäällä niin kuin työntämään pois linjalta, mutta niin kuin kaikissa lajeissa, niin nämä on niin kuin aina tulkinnanvaraisia asioita tiukois paikoissa aina mennään sille niin kuin tavallaan vähän sille harmaalle alueelle, saatetaan mennä siellä, että se on sitä tulkinnanvaraista asiaa, että on sallittu. Pientä röyhkeyttä tarvii. Kyllä juurikin näin ja on se myös, se on niin kuin yksi iso osatekijä lumilautakrossissa, niin kuin semmoinen laskijan hyvyysominaisuus on se, että se otat sen oman tilan siellä radalla ja uskallat ottaa sen oman tilan
niin se on myös yksi hyvyystekijä, mutta se pitää tehdä aina tietysti niin kuin sääntöjen sisällä, mutta se, että niin kuin puhuit tästä, että no taisi olla itse asiassa niin kuin viime vuonna juurikin tämä tilanne, kun sato vähän lunta ja sitten itse asiassa omat tiimikaverit puski minut nopealta linjalta sinne hitaalle linjalle, eli sinne, mihin sitä lunta oli sitten tullut, niin se on juurikin sitä, että ei saa näkyvää työntämistä olla, mutta se, että miten kukankin sen linjansa valitsee ja kuinka suurella itseluottamuksella sen linjan osaa pitää, niin se on sit aina se, niinku, se kysymys siellä radalla. Onko sulle tullut diskauksia, että olisit käyttänyt niinku vääriä otteita niin sanotusti? No ei ole. Ei ole omissa hiiteissä, ei ole tullut. Siinä on niinku kyllä pystynyt nämä vuodet menemään hyvinkin onnistuneesti silleen, että ei ole tullut itselle eikä omissa hiitissä laskeneille urheilijoille ei ole tullut diskaksi, että ne olisi jotenkin toiminut väärin minun kohtaan, että siinä mielessä ollaan puhtaasti laskettu. Ja en tiedä, itsellä on ollut ehkä sekin aina mielessä, että olisi siellä muutama vuosia saatus muutama semmoinen mahdollisuus ollutkin, että protestin kautta olisi voinut jatkoa olla mahdollisuus, mutta me on niin kuin jotenkin aina päättänyt sen, että me haluun nuo sijoitukset ratkaista laskemalla enkä protestoimalla, että sitten on muutaman kerran kollegoiden kanssa keskustelua käyty, että oliko tämä nyt oikein vai väärin, mutta ei ole ikinä kyllä sitten mitään protesteja lähdetty tekemään asioista, että siinä mielessä niin itsellä on tämmöinen mentaliteetti tuohon hommaan, että laskemalla sijoitukset ratkotaan. Joo. Vaikka siinä on niinku tietenkin eri mittaisesta kisasta kyse, mutta mulla tulee niinku joitain semmoisia yhtäläisyyksiä niinku vaikka tämmöisiin rata-moottoriurheilulajeihin, että siinäkin on niinku lähdöllä on merkitys, haetaan niitä asemia siinä ja sitten just radassa on niinku hitaita, nopeita kohtia ja sitten sieltä niinku semmoisella älykkäällä linjan hakemisella niin sä voit saada jonkun ohituksen jossakin kurvissa haettua, niin se on kyllä mielenkiintoinen laji seurata, varsinkin siinä, kun on 4 laskijaa radalla, niin siinä on sen verran paljon kaikkea yllätysmomenttia ja muuta, niin tiedätkö sä noista tulevista kilpailuista, että onko niissä vaikka olympiatasolla niin luvassa 4 laskijan finaalihiitti? Joo, että nyt ollaan sitten niinku Korean jälkeen sääntömuutos tuli, että nyt lasketaan sitten 4 laskijaa hiitissä kaikki ja tulevissa Kiinan paralympialaisissakin niin kyllä 4 laskijaa hiitissä sijoitukset ratkotaan. Ja sulla varmaan tavoitteet olisi niinku päästä semmonenkin hiitti siellä finaaleissa voittamaan. No joo, totta kai se on niinku tavoitteena ja isona unelmana, että saisi hyvää duunia tehtyä Pekingiä kohti tässä ja sitten myöskin se että sinne finaalihiittiin pääsisi, niin se on niinku isona unelmana ja siinä on kyllä sitten se niinku varsinkin paralympialaisissa, että sit kun siinä hiitin sisällä ne mitallit ratkotaan ja sitten siinä on myös paikka sille niinku karvaimmalle 4. sijalle siinä hiitissä, että kyllä se antaa siihen lajiin niinku äärettömän paljon lisää jännitystä ja sellaista niinku fiilistä, että kyllä me on niinku ehdottomasti sen puolella, että
tämä on niin kuin hyvä juttu, että ollaan siirretty näihin neljälaskijahiitteihin ja sitä se lumilautakrossi pitää ollakin. Hmm. No kuitenkin se sun tavallaan ehkä kisauran, vai onko se suurin niin kuin hetki? Sanoit, että suurin hetki uralla oli se ensimmäinen lasku tai siistein lasku, siistein fiilis, niin onko se kuitenkin se Korean 2018 paralympiakulta sellainen niin kuin kirkkain hetki tähän mennessä? No joo, siis osalta ehkä joo. Et onhan niitä on omalle uralle tullut aika paljonkin niitä hienoja hetkiä, että siellä on maailmanmestaruuksia ja X-Games-kultaa ja näin. Ne on kaikki, niin kuin, kaikki omalta osaltaan niin kuin ihan äärettömän hienoja hetkiä. Osaako niitä rankata silleen jotenkin, että no yksi olisi ylitse muiden? Tai? No ei niitä ehkä silleen. No totta kai nyt X-Games-kultamitali on semmoinen niin kuin ihan järjettömän niin kuin suuri juttu itselle, koska sitä niin kuin on aina tuijottanut pikkupojasta asti niitä niin kuin X-Gamesia ja sitä silloin nuoren katsoi, että vitsi, että toi on niin kuin makea touhu ja tonne jos pääsis, niin sitten on kyllä aika kova jätkä, jos tonne pääsee. Ja sitten kun yhtäkkiä niin kuin heräsi siihen todellisuuteen ja sille X-Games-palkintoja jaossa, että vitsi, meikä kaulas roikkuu muuten tämä X-Games-kultamitali, niin oli se niin kuin silleen hetkenä, ja sitten se, että kun X-Games-krossirata, niin se on jotain aivan muuta, mitä missään muualla on. Se on ihan heittämällä niin kuin isoin ja vauhdikkain niin kuin crossirata, mitä me on ikinä laskenut, ja se, että mitä tavallaan siihen X-Gamesiin niin kuin liittyi silloin, että sitä niin kuin paljon sitä itsensä voittamista niin kuin henkisellä tasolla, että ylipäätään uskallisi niin kuin laskea sen X-Games-radan silloin siihen hetkeen, ja sitten pystyi vielä niin kuin voittaa sen niin kuin X-Games-kultamitalin, niin siinä on niin kuin erilainen tarina, että siinä on semmoinen niin kuin itsensä voittamisen niin kuin homma oli niin kuin silloin, mut sitten mitä tähän niin kuin Korean paralympiakultaan tulee, niin mun mielestä se on niin kuin ehkä siinä mielessä kaikista niin kuin tähän astisista niin kuin suurin ja merkittävin sen takia, koska siihen niin kuin kiteytyy niin paljon sitä, siihen kiteytyy kaikki se, niin kuin, se kovan työn tekeminen, kaikki sen, ja ei pelkästään minun, vaan sen kaikkien niin kuin ympärillä olevien ihmisten, kaikkien valmentajien ja kaikkien, niin kuin, kun on niin kuin, ympärillä on kaikki managerit, valmentajat ja perhe ja kaikki, ketkä on siinä ympärillä ollut tukemassa, niin siihen niin kuin paralympiakultaan niin kuin kiteytyy ehkä se niin kuin kaikki se ja se matka, mikä kulettiin niin kuin kaikkien näiden niin kuin ihmisten kanssa siihen niin kuin paralympiakultaan, niin se matka on kyllä ihan niin kuin uskomaton ja ainutlaatuinen, niin siihen niin kuin paralympiakultaan niin kuin kiteytyy niin paljon sellaisia asioita, että se paralympialaiset ei ehkä niin kuin kisana ollut mitenkään, tai se crossikisa, mikä siellä tapahtui, niin se ei ehkä niinku kisana ollut mikään kaikista niinku siistein, ja se ratahan siellä itse asiassa oli aika huono, mutta se, että mitä siihen kiteytyy sen kilpailun voittamiseen ja siihen paralympiakultaan, niin se on juurikin tämä niinku matka ja ne fiilikset siitä matkalta, ja se että me saavutettiin se meidän niinku asettama tavoite ja unelma ja siitä niin kuin tuli, että siitä niin kuin unelmasta ja haaveista niin kuin tuli totta, niin se oli niin kuin se juttu sen paralympiakultamitalin kanssa. Kyllä. Semmoiset ihmiset, jotka ei niin kuin lajia seuraa tai näitä lajeja, niin niissä useimmiten ne ei ehkä ymmärretä sitä, niin kuin, että kuinka iso asia se ja kuinka tasokas kisa urheilullisesti se X-Games on, että niin kuin lajin ulkopuolisille ihmisille varmaan paralympialaiset ja olympialaiset, niin
kuulostaa tai sanoo paljon enemmän ja kuulostaa niin kuin merkityksellisemmiltä ja ehkä justiin niin kuin, en tiedä, näkyvyys, sponsorointi, raha, tuommoisissakin asioissa varmasti niin kuin jeesaa ainakin täällä Suomen päässä, niin voisin kuvitella, että tota paralympia, kulta, aika hyvin niin kuin, sillä lailla niin kuin ison yleisön silmissä. Mutta tota, vai onko, miten teillä, no teidän niin kuin, no joo, kyllä, lajin kannalta? Kyllä täytyy sanoa, että niin kuin, siis onhan sillä ollut niin kuin järkyttävä merkitys kaikkeen. Siis niin kuin kaikkeen juuri näihin sun niin kuin edellä mainitsemiin juttuihin, niin, sillä paralympia kultamitalilla, että niin kuin, et se on niin kuin silleen suuren yleisön niin kuin tietoisuus ja tämmöinen on kasvanut tietenkin sen niin kuin mitallin myötä niin kuin hyvinkin paljon, että mitä ne niin kuin tietää niin kuin paralumilautailusta ja paralympialaisista ja niin kuin talvilajeista ja näin. Ja se, että niin kuin, ja se kertoo siitä niin kuin suuren yleisön niin kuin fiiliksestä ja siitä aika paljonkin, että kun tultiin kotiin paralympialaisesta kultamitalin kanssa, niin se on kans, täytyy sanoa, että yksi niin kuin hienoimmista hetkistä omassa elämässäni oli se, että kun tuli kotikaupunkiin Imatralle, niin siellä oli Kosken paras täynnä tota niin, ihmisiä vastaanottamassa oman kylän poikaa kotiin ja mahtavaa. Siellä oli tällaista torijuhlan tuntua ja ei mitenkään ihan pelkästään tuntua, vaan se oli juurikin sitä, että siellä niin kuin yhdessä juhlittiin sitä paralympiamitalia, niin, siihen niin kuin paralympiakultamitaliin liittyy kyllä kaikkea tällaista asiaa tosi paljon. Se on varmasti mahtava fiilis, että pääsee niin kuin tuottaa ihmisille iloa sen oman saavutuksen kautta, mutta mä haluan palata tuohon, mitä sanoit, että se oli niin kuin pitkän työn ja pitkän matkan tulos ja mainitsitkin noista niin kuin tukijoukoista, valmennustiimistä sun muusta, että vaikka sä oot se tavallaan yksilöurheilija sillä radalla, niin eiköhän se paralympiakulta ollut myöskin niin kuin voitto sille koko tiimille, niin kerro vähän tuota siitä porukasta, mikä sua on auttanut sillä matkalla. No joo. Ketä kaikkia sinne on niinku kuulunut? Ja... No joo, kyllä se tässä niinku oma uran matkalla, niin tota, että juurikin silloin Sochin jälkeen, Sochi 2014 jälkeen, niin lähti niinku homma pyörimään ihan niinku uudella levelillä ja ruvettiin, sain just silloin niin ensimmäiset valmentajat tavallaan ympärille silleen, jotka oikeasti oli sit niinku mukana siinä niinku muun hommassa, että et Hanna Leveelahti tuli fysiikkavalmentajaksi ja tota Vendelinin Mikko tota niin hyppäsi sitten lajivalmennuspuolelle siihen mukaan ja ruvettiin sitä työstää ja tota, niin sit sain myös psyykkisen valmentaja Terhi Lehtoviita tuli psyykkiseksi valmentajaksi siihen ja hänen kanssaan ruvettiin sit näitä korvien väliasioita käymään sitten läpi aika paljonkin niin tällä kokoopanolla sitten lähdettiin sitä uraa rakentamaan ja tota, niin ja ihan sinne niin kuin Koreaan asti oikeastaan vedettiin tällä niin kuin samalla kokoonpanolla ja se oli juurikin sitä pitkäjänteistä työtä ja niiden rutiinien rakentamista ja tota niin se, että se koko ryhmä niin kuin hitsautui jotenkin niin kuin tai että tiedettiin niin kuin, että mitä ollaan tekemässä ja tehtiin niin kuin yhteistä asiaa siinä, niin se jotenkin poiki sitten niin kuin siellä Koreassa sen menestyksen mun mielestä.
Ja totta kai sitten niinku, tämä oli vaan tämä niinku valmennusympäristö, mutta sitten tietenkin niinku managerit tota, Järvelä Satu ja Vihervaaran Noora on ollut sitten Sotsista asti, että Sotsin jälkeen heidän kanssaan ruvettiin tekemään töitä ja tota, niin, niin, että he pyöritti sitten tätä niinku, taloudellista mahdollistamista, että auttoi niinku sponssidiileissä ja muissa ja se oli se on niinku tää kokonaisuus on ollut mulle kyllä ihan äärettömän niinku tärkeä juttu, että sitten se tuntui siltä, että sitten se mun niinku duuni oli vaan olla niinku paras mahdollinen versio itsestäni niinku joka päivä ja niinku että mulle mahdollistui se, että me pääsen vain niinku yrittämään olemaan hyvä urheilija ja tota mun mielestä se toteutui niinku äärettömän hyvin tässä niinku meidän tiimissä, että sit mulla oli niinku rauha keskittyä siihen omaan tekemiseen. Paralympiakullan jälkeen niin tota olette päässyt myöskin niinku kisailemaan Suomessa ja täällä on ollut muitakin tuota suomalaisia paralumilautailijoita ja susta onkin sanottu tavallaan, että sun merkitys koko suomalaiselle paraurheilulle on ollut suuri. Miten itse, tuossa on parikin teemaa, mitä mainitsin, toisaalta se, että saatiin niin kuin Suomeen kovatasosta kisaa, MM-kisaa ja sitten koko lajia niin kuin vietyä eteenpäin, niin luuletko, että siinä on auttanut tämä sun menestys tai tavallaan, että olet saanut rakennettua koko lajia jopa Suomessa sitten tämän oman pärjäämisen myötä ja avulla? No joo. Vai onko tämä oikea tulkinta ollenkaan? Kyllä se varmaan siinä mielessä on, että silloin juuri kun itse ensimmäisen kerran sinne paralympiakomiteaan soitin, niin silloin ei ollut Suomessa minkään näköistä toimintaa niin kuin paralumilautailussa, mutta kyllä minä koen, että se niin kuin oma menestys on tietysti niin kuin edesauttanut sitä, että ollaan saatu niin kuin ylipäätään se laji käyntiin niin kuin täällä Suomessa ja tota, niin tavallaan raivattuu se polku sinne, että miten tämä niin kuin asia tapahtuu, että jos joku nyt siellä niin kuin on mielenkiinnolla sillä, että tulee semmoinen niin kuin fiilis, että hei, me haluaisin koittaa niin kuin tätä paralumilautailua ja haluaisin ehkä lähteä jonnekin niin kuin kisoihin koittamaan, niin se väylä on niin kuin aurattu ja käyty se, niin kuin, se asia läpi, että nyt siellä on sekä paralympiakomiteassa että lumilautaliitossa tiedossa, että miten tämä homma menee, että sitä ei tarvitse enää ruveta niinku arpomaan ja miettimään, että niinku onkohan tämä ylipäätään mahdollista, vaan että se niinku väylä on nyt siinä, että on niinku paljon helpompi lähteä yrittämään ja koettamaan sitä juttua. Ja sit myös omalta osaltaan niin on saanut niinku todeta sen juurikin noiden niinku kisojen suhteen, että ollaan nyt maailmankappiin saatu useampana vuonna laskea Suomessa ja Pyhällä. Ja sitten se, että 2019 MM-kisat sitten tota, Suomeen tuli ja Pyhälle, niin kyllä me koen, että se on varmaan osaltakin myös se niin kuin oma menestyminen siihen vaikuttanut ja myös antanut intoa siihen niin kuin kisajärjestäjille siihen hommaan ja siihen, että ollaan saatu ne kisat tänne ja päässyt niin kuin ihan konkreettisesti niin kuin koko paralumilautailun maailma niin kuin näyttämään ihan täällä Suomessa sen, että mitä tämä niin kuin asia niin kuin oikeasti on ja tota, niin sitä meidän niin kuin kulttuuri päässyt tuomaan sitten Suomeen, niin se on kyllä ollut niin kuin äärimmäisen hieno juttu. Kyllä. Jutellaan tässä niin kuin tuota Rentan podcastissa. Renta on siis Matin sponsori,
ja myöskin tuota Renta sponsoroinut sitten näitä paralumilautailun MM-kisoja tuolla Pyhällä, niin mutta tavallaan kuitenkin niin kuin siinä voisi olla vielä lisää potentiaalia, että ei varmaankaan olla kaikkea paralumilautailun tai paraurheilun potentiaalia vielä niin kuin tässä maailmassa päästy täyttämään, niin mitä semmoista niin kuin erityistä paraurheilussa voisi olla, niin kuin, mitä se voi niin kuin maailmaan tarjota? Mä oon kuullut aikaisemmin sanoja tyylin vastuullisuutta, innovatiivisuutta, myös reiluutta, ja oot ehkä joskus aikaisemmin nostanut tämmöisiä teemoja, kun ollaan puhuttu paraurheilusta, ja no sattumalta tai sitten ei välttämättä suinkaan sattumalta, niin Rentallekin tosi keskeisiä arvoja ja asioita, ja siinä mielessä niin kuin arvot sekä sun että sitten paraurheilun kanssa kohtaa Rentalla. Mutta jos mietitään sitä niin kuin tavantallaa ja ihmistä, jolle koko paraurheilu on vieras maailma, mitä asioita sieltä niin kuin olisi löydettävissä sun mielestä? No joo, no tietenkin nämä sun niin kuin edellä mainitsemat jutut aika vahvastikin sieltä nousee, ja se mitä tuossa aikaisemmin puhuttiinkin niin kuin paraurheilun maailmassa, niin se jokainen urheilija, joka sinne starttiporttiin on tullut sit lumilautailussa tai missä ikinä paralajissa, niin se on jo niin kuin tietyllä tavalla jo sen yhden niin kuin ison, äärettömän ison kilpailun voittanut siinä niin kuin omassa jutussa, että se sinne on niin kuin päässyt, ja mun mielestä se paraurheilun vahvuus on juurikin siinä, ja se, että mitä niin kuin paraurheilusta tietämättömän ihmisen ehkä kannattaa siellä seurata, niin siellä on juurikin näitä, jokaisella paraurheilijalla on se oma tarina ja se oma polku, miten sinne paraurheilun pari on päässyt sitten kisaamaan, ja se niin kuin mentaliteetti, mitä sieltä niin kuin löytyy, ja juurikin se niin kuin asennoituminen siihen elämään ja elämän arvottaminen, niin mun mielestä siellä on niin kuin juurikin sitä potentiaalia, mitä niin kuin paraurheilun piiristä kannattaa seurata. No, me ollaankin tässä tänään aika mahtavasti päästy aistimaan sitä sun asennetta ja kuulemaan sitä tarinaa. Jos kohta lähdetään puhumaan vähän niin kuin tulevaisuudesta ja haaveista ja mitä on seuraavaksi luvassa, niin tuntuuko susta, että sun tarinasta jäi niin kuin tässä parituntisessa vajaassa, niin joku tärkeä osa ilman huomiota. Jos miettii vaikka, että sulla on katsoo vaikka sun some-elämää, niin sieltä ainakin pistää silmään, niin semmoinen tietty pörrönen kaveri ja sitten elämän kumppani, joka varmasti on ollut isona osana sun elämää. On totta kai, että niin. Kotijoukot tietysti on tosi suuressa osassa tässä mun urheiluurassa ja elämässä, että Ronin mun avopuoliso, niin hän kyllä pitää sitä niin kuin, tai mulla on äärettömän iso asia tässä niin kuin urheiluurassa ja elämässä muutenkin se että että me pystyn niinku olemaan jotenkin, että he niinku, et mitä se nyt sanoisi, tämä nyt meni aika vaikeaksi, mutta isoja asioita, pitää katsoa, miten sanat asettelee. Juurikin näin, mutta se, että niinku mulle tärkeää on se, että me on niinku kotijoukkojen silmissä niinku, olen niinku, näytän hyvältä, miten se nyt ymmärtää, mutta siis se, että niin kuin samaan aikaan, niin kuin aikaisemminkin sanoin, niin se on äärettömän helppoa suorittaa tuolla maailmalla, kun tietää, että kotona asiat on hyvin ja
hyväksytään ja kannustetaan, että ihan sama, että voitanko me sen kisan vai onko me viimeinen, niin mut otetaan täällä kotona vastaan aina ihan samalla tavalla innolla ja rakkaudella, niin se on niin kuin mulle niin kuin äärettömän iso asia, että minua ei niin kuin perhepiirissä niin kuin arvoteta näitten niin kuin urheilusuoritusten niin kuin takia, vaan sen takia, kuka mä ihmisenä olen, niin se on niin kuin äärettömän tärkeää, ja se antaa mulle niin kuin tosi paljon niin kuin puhtia siihen niin kuin siihen tekemiseen ja myöskin tärkeä kaveri tämä pörröinen valkoinen koira sitten Pancho ja myöskin valkoiseksi sudeksi häntä täällä kutsumme, niin keskikokoinen villakoira, 11-vuotias papparainen, niin hän on kyllä äärettömän iso osa tätä kokonaisuutta. Pienestä koostaan huolimatta, niin äärettömän iso palanen tätä meidän kokonaisuutta tässä näin. Ja sitten pitää mainita vielä totta kai äiti ja iskä, että vaikka onkin yli 30 jätkä, niin kyllä meidän aikamoinen mammanpoika on siltikin, että se on niin kuin mulle äärettömän tärkeää, että vanhemmat on myös mukana tässä mun kaikessa jutussa ja saa niin kuin sieltä heiltä myös niin kuin täyden tuen ja aina pystyy soittamaan ja juttelemaan asioita läpi, että riippumatta siitä, että onko hyvä vai huono mieli, niin aina ollaan siellä kyllä valmiita olemaan niin kuin asioissa mukana, niin se on tämä niin kuin tämä perheympäristö, niin on kyllä itselle tosi tärkeä. Kyllä. Niitä peruspilareita, minkä varaa voi koko setin, on niin elämä kuin sitten se muu urheiluura siihen rakentaa. Kyllä. Sitten joskus sanonut, että sua ja rentaa yhdistää jämäkät peruspilarit, pitävä lupaus ja tavoitteet riittävän korkealla, niin minkälaisia lupauksia ja tavoitteita sulla niin kuin on tuleville ajoille, kuukausille, vuosille? Mitä sun urassa on, niin urassa on seuraavaksi luvassa? No joo, totta kai tuossa niin kuin jo ensi kaudella niin Pekingin paralympialaiset siellä siintää ja kyllä sinne asetettiin jo heti silloin Korean jälkeen, niin heti asetettiin tavoitteet, että Pekingi ollaan menossa ja sinne niin kuin kohti tiiviisti lähdetään töitä tekemään ja tässä on ollut tosi vaikeita vuosia Korean jälkeen, että on mennyt niin kuin aikamoista myrskyaaltoa ollut tässä välissä, mutta silti ollaan saatu niin kuin suunta pidettyä sitä meidän tavoitetta kohti hyvinkin vahvasti ja koko ajan ollaan vaikka aikamoisia pohjakosketuksia on välillä tullutkin, niin silti ollaan aina sieltä niin kuin päästy sitten niin kuin suunnassa eteenpäin ja nyt on hyvinkin vahvasti ollaan niin kuin menossa taas sinne niin kuin Pekingin paralympialaisiin kohti ja kovilla menestystavoitteilla ja muita, että kyllä se niin kuin suunta on aina ollut koko ajan sinne päin, vaikka vaikeuksia tähän matkan varrella on pikkasen tullutkin. Joo, sulla on ollut vähän loukkaantumisia niin kuin just suht tärkeiden kisojen alla ja harmiteltukin, että kun et ole sillä lailla niin kuin oikein päässyt viime aikoina niin kuin täydessä kunnossa kisaamaan, niin varmasti teettänyt töitä niin henkisellä puolella kuin sitten fyysisellä puolella. Joo, se on kyllä ihan totta, että tuossa on niin kuin, edellä mainitut 2019 MM-kisat
kotimäessä Pyhällä olisi päässyt tota starttaamaan, niin ne jäi sitten kisaamatta loukkaantumisen takia. Siinä juuri pari viikkoa ennen kisoja, niin olkapää meni sitten rikki Espanjan kisoissa, eikä päässyt sitten starttiporttiin sinne tota, niin, koti-MM-kisoihin menemään. Niin esimerkiksi sellaisia haasteita, mutta ne on onneksi aika pitkälti sitten takana päin jo. Kyllä, kyllä. Ja sitten toki niin kuin tuossa Wendelinin Mikolle annettiin kunniaa, rauha hänen muistolleen, miten sulla nyt tällä hetkellä valmennuskuviot ja muut, että nekin muuttu sitten jälleen yllättäen Wendelinin poismenon johdosta. Joo. Niin kerrotko vähän siitä, että miten siitä on tultu eteenpäin ja mikä on niin kuin tämän hetken tilanne sen harjoittelun ja joukkueen ja muun kannalta? Joo, tosissaan. Coachivainaa Mikko lähti vähän eri putsku meille tuossa niin kuin vähän yli vuosi sitten aika yllättäen ja äkisti, ja se pisti kyllä paketin aivan täydellisesti uusiksi ja varsinkin kun Mikon kanssa oltiin tultu tosi pitkä matka sieltä ja äärettömän paljon työtunteja yhdessä ja hienoja menestyksen hetkiä yhdessä ja parhaimmillaan 200 reissupäivää vietettiin tuolla maailmalla yhdessä, niin kyllä siinä oli aika iso pala purtavaksi siinä vaiheessa, kun äkillisesti sitten muutos tapahtui ja tämä niin kuin mennyt vuosi, täytyy sanoakin, että kyllä siinä on ollut tosi paljon käsiteltävää tämän menneen vuoden aikana että on saanut palaset taas niin kuin aseteltua kohilleen ja sille mallille pystyy niin kuin taas hommaa ponnistamaan, mutta nyt on kuviot sellaiset, että ollaan niin kuin Australian lumilautaliitolta ostettu tiimipaikka, että Aussien kanssa painetaan nyt varmaan sinne Pekingiin asti tehdään hyvää duunia. Ja päävalmentajaksi tuohon nyt on tullut sitten Per Sundqvist, Ruotsin mies, vaikka Aussiliitosta puhutaankin, niin hän ruotsalainen päävalmentaja. Sitten sain puhuttua kumminkin vähän suomalaisvertakin mukaan, että Haukkala Juha tuli sitten toiseksi valmentajaksi siihen lautahuollosta vastaan, että hän poiteli mulle tuolla Koreassakin ja on ollut osa tiimiä jo aikaisemminkin, mutta sain sitten puuttua myös Haukkalan messiin ja meillä on kyllä, tuntuu, että on hyvä kokoonpano tiimissä ja ollaan päästy mun mielestä ollaan päästy nyt tässä niin kuin ehkä koronankin pakottamana niin rakentamaan aika hyvin tätä meidän tiimiä tässä rukalla ollaan vietetty koko kausi ja tehty sitä niin kuin tavallaan yhteen hitsautumista tässä näin ja sitä tiimin rakentamista, niin mun mielestä nyt ollaan äärettömän hyvällä pohjalla niin kuin tulevaisuutta ajatellen tästä on sitten niin kuin hyvä lähteä sinne niin kuin koviin näytön paikkoihin ja muuta mitä toivottavasti ensi kausi tuo tullessaan sitten on niin kuin hyvä pohja siihen, että sitten kun ruvetaan iskemään myllyä lisää vettä, niin meidän tiimiseen kyllä kestää. Siitä on aivan varma ja on niin kuin
hyvä pohja lähteä tuonne niin kuin isoja kisoja kohti tällä meiningillä. Eikö tota, Australian tiimissä niin ole esimerkiksi tämä Ben Tudhope ja taitaa olla muitakin niin kuin kovia kisakavereita, niin onko siitä apua, että pääsee laskemaan sitten niin kuin näiden ykköskisailijoiden kanssa, vai miten kuvailisit sitä niin kuin kilpailuasetelmaa niin kuin tällä hetkellä siinä? Kyllä mun mielestä minä näen sen niin kuin enemmän niin kuin positiivisena kuin negatiivisena asiana, että päästään niin kuin päästään joka päivä reenissä niin kuin haastamaan toisiamme ja tota niin se, että ollaan siinä, että kaikki pusketaan vähän toisiamme niin kuin eteenpäin ja että se reenissäkin pitää laittaa kaikki peliin, että se pärjäät sille tiimikaverille, niin mun mielestä se on niinku semmoista hyvää puskemista ja semmoista niinku, niinku rimaa asettamista, että meillä tuossa tiimissä onkin ollut hyvä meininki sen suhteen, että niinku, et ollaan tosi hyvin niinku ystäviä muutenkin ja näin, että siellä ollaan niinku iloisia niistä niinku tiimikavereiden kehittymisestä ja kaikesta tällaisesta, että sitten kisoissa kun ollaan siellä numerolappurinnassa, niin sitten paras mies voittakoon siellä ja se on se meidän niinku mentaliteetti, että ei siinä niinku sitten kun portti putoo niin katsotaan kenelle se treeni on kaikista parhaiten mennyt perille ja näin, että ei siinä niinku, meillä on hyvinkin terveellä pohjalla mun mielestä tuo tiimin asetelmat, että ei siellä niinku sen laskemisen ja treenaamisen ulkopuolisia asioita niinku ei haluta, että ne niinku vaikuttaa siihen suorittamiseen, ja se on niinku yksi meidän tiimin semmoinen arvokin, että laskemalla ratkotaan nämä niinku sijoitukset eikä sitten niinku muilla henkisillä paineilla tai muilla asioilla, se on mun mielestä hyvä juttu, että päästään kisaamaan tiimin sisällä kovia kisoja ja se nostaa sitten kaikkien taitotasoa sitten sinne isoihin kisoihin mennessä. Ben taisi nostaa silloin edellisissä pyhän kisoissa niin tuo etusormen pystyy siihen otsalle tämän teidän Team Unicornin merkiksi ja myöskin niin kuin kunnioituksen osoitukseksi sitten Mikolle. Onko Team Unicorn, onko se tavallaan siirretty nyt historiaan vai? Ei. Minkälainen status sen suhteen on? Ei ole Unicornit mennyt historiaan. Kyllä niin kuin elää ja voi hyvin edelleen tämä niin kuin Team Unicorni, se luo hyvää spirittiä meille tämä Team Unicorn ja samoin urheilijat kumminkin on tiimissä, niin mihinkä se tiimi siitä muuttuisi, samalla mentaliteetillä edelleenkin jatketaan menemään, ja sitten meidän Kanada, siis tämä Team Unicornhan tulee sitten meidän Kanadan vahvistus Alex Massiin, niin hän tuli sitten tällaisen tiiminimen kanssa esiin silloin aikoinaan, että kun piti kun ollaan tämmöinen monikansallinen tiimi, että pitää keksiä joku erityinen nimi, koska ei voi olla mikään Team Finland tai Team Australia tai Kanada, koska niin kun on niin monesta maasta urheilijoita, niin sitten pitää olla joku spesiaali homma, niin ystävämme Alex Massia tuli esiin sitten Unicornin kanssa, että Team Unicorn, että koska me ollaan kaikki niin spesiaaleja ja meillä on kaikilla sarvet, niin me pitää olla Team Unicorn. Niin
sitten hän sai tahtonsa läpi ja sitten hän on jäänyt elämään tämä Team Unicorn tähän meidän hommaan. Että no niin. Jo maailmallakin hyvin tunnettu. Mutta sellainen tarina tämän meidän tiiminimen taustalla. Kyllä. Mm. Ei muuta kuin kauan eläköön. Kyllä. Team Unicorn. Kyllä, juuri näin. Hei, musta alkaa tuntumaan, että me ollaan tässä käyty aika mahtava tarina ja draaman kaari läpi. Ja tuossa kiitoksiakin jo kerkesit antaa, mutta mulla olisi täällä sokerina pohjalla vielä lopuksi niin muutama yleisön kysymys. Niin otetaanko nämä vielä Joo. tässä ennen kuin pistetään homma pakettiin? Ehdottomasti. Niin täällä Artsa 83 kysyy klassisen kysymyksen. Paljon penkki. Eli penkkipunnerustuloksia ilmeisesti haluttaisiin tietää. No joo, no Artsalle terveisiä sinne. No joo, milloinkohan olisi viimeksi kokeillut? Kyllä tästä on jo aikaa. Nämä niin kuin jo edellä mainitut haasteet olkapäiden kanssa on niin kuin vähän vesittänyt tätä mun penkkipunnertaja uraa. Mm. Uraa, että olkapäätä ollaan sen nelisen kertaa leikelty tuossa noin, ja viimeisimpänä syksyllä vielä solisluuhun laitettiin vähän pulttia ja ruuja, niin ei ole ihan tätä penkkipunnerusta päässyt harrastamaan, mutta kun viimeksi kun sitä ollaan testattu, niin kyllä sain markan laittaa tankoon, että kyllä se satanen meni rikki, mutta ei siitä kyllä ihan hirveästi enempää oot tullut nosteltua, mutta kyllä se satane on noussut, mutta tämän päivän lukemaa en osaa kertoa. Joskus menneisyydessä on 100 kiloa noussut penkistä. No niin, sehän riittää. Kyllä. Sitten Olli Vihtori kysyy, että kuka laskee koviten, Matti laudalla vai Topi juosten? Varmaan voisi kuvitella, että riippuu vähän maastosta, mutta niin. Mikä sun näkemys on tähän näin? Niin, no kyllä se se juurikin näin niin kuin sanoit, riippuu varmaan maastosta, että se voi olla, että jos lähdetään crossirataa, niin musta tuntuu, että siinä ehkä laudalla saattaa päästä hitusen lujempaa kuin piikkareilla, mutta sitten taas jos lähdetään sinne niin kuin Mondolle, niin kyllä minä sanon, että se kakkoseksi jää, jos siellä lumilaudan kanssa meinaa mennä, että maastosta riippuen. Ehkä meidän pitää ottaa siihen renta-challengeen niin tämmöinen lähtösuora. Kyllä. Lähtösuora sprintti sitten, että kumpi selviää sieltä. Sen tiedän, että piikkareilla siellä juoksukentällä kakkoseksi jään aivan varmasti, mutta en tiedä minkälainen lumilaudan päällä on tiimikaveri, että se olisi hyvin mielenkiintoista nähdä. Kyllä, kyllä. No sitten on tämmöinen kysymys Mikaelilta, että onko olemassa urheilulajia, mitä et voi tehdä? Mitä en voi tehdä? Mm. No, tässä on jatkokysymys, mutta vastaa tähän ensin. Sanotaan näin, että tähän mennessä en ole niinku tavannut sellaista urheilulajia, mitä olen niinku omassa elämässäni päässyt koittamaan, niin en ole törmännyt sellaiseen urheilulajiin, mitä en pystyisi tekemään. No onko sitten, Mikaelin kysymys jatkuu, että missä lajissa proteesista saa selkeästi hyötyä versus sitten terve tai normi? Missä lajissa selkeästi hyötyä? Onko jotakin? No en tiedä, siis näistähän on aikojen saatossa käyty paljonkin keskustelua, että saako jotain etua niin kuin missäkin lajissa. No en tiedä, sen enempää kantaa ottamatta, niin että saako mistään niin kuin hyötyä. No omassa lajissa ehkä hyötyy siitä, että varpaita palelee 50% vähemmän kuin normaali. se on niin kuin, se on niinku ehkä se hyöty tässä niinku lumilautapuolella, mutta en osaa sit niinku ottaa kantaa sitten, että olisiko siitä jotain tällaista
tällaista niin kuin muuta hyötyä jossain muussa urheilulajissa. Se on aivan hyvä vastaus. Ja sitten on vielä viimeinen kysymys Joonakselta, että miten motivoit itseäsi? Miten motivoin itseäni? No joo, se onkin hyvä kysymys. Se on äärettömän hyvä kysymys, koska niitäkin päiviä on aika paljon, milloin on vähän tahmeeta ja ei ehkä lähde ja varsinkin tässä niin kuin on huomannut, että tässä menneenä vuotena, silloin kun korona iski kaikki hommat ihan mullimallin, niin on kyllä, täytyy myöntää, että on itse joutunut painiskelemaan motivaatioasioiden kanssa todellakin paljon toisinaan, mutta kyllä se on, mun mielestä se on se asia, että niitä unelmia pitää elää ja että sulla on joku unelma, mitä siihen niin kuin haluaisit olla tai tehdä tai jotain tällaista. Ja sen perusteella, sitten kun sä unelmoit jotain, niin sen perusteella sä asetat jonkun tavoitteen. Se, että pitää sen niin kuin mielessä sen tavoitteen ja sen unelman. Ja silloin kun tulee se niin kuin todella vaikea päivä ja hetki, milloin ei mikään niin kuin onnistu, niin sitten vaan niin kuin yrittää pitää sit tavoitteesta ja unelmasta kiinni, että tota kohti me on niin kuin menossa ja tämän takia minä näitä asioita teen ja luottaa ja uskoo itseensä, että kun ei se joka ikinen päivä ei voi olla se paras päivä ja kaikista siistein päivä, ja niitäkin päiviä tarvitaan sinne matkalle, ja jos aina kaikki menisi niin kuin ykkösellä maaliin ja olisi niin kuin siisti ja hienoa, niin eihän sitä tietäisi niin kuin oikeasti sit, mitä se niin kuin hyvä ja hieno voisi olla, jos se ikinä koe niitä niin kuin huonoja fiiliksiä, niin mun niin kuin työkalut jotenkin siihen niin kuin motivaation ylläpitämiseen ja kehittämiseen on juurikin tämä niin kuin unelmointi ja se tavoitteen asettaminen ja sitten se, niin kuin, se rutiinien rakentaminen ja se, että siihen, niin kuin, vaikka lenkille lähteminen tuntuisi hirveän tyhmältä, niin sitten sinne vaan pitää mennä ja tehdä ja uskoa siihen niin kuin omaan tekemiseen, niin sieltä se niin kuin hyvä olo sitten jossain vaiheessa löytyy. Niin ne on ehkä niitä millä minä olen niin kuin saanut itseni liikkeelle ja sen oman motivaation niin kuin pidettyä kunnossa niin kuin vaikeinakin hetkinä. Mutta niin kuin sanoin, niin se ei ole ollut helppoa varsinkaan tässä niin kuin viime vuonna. Nämä on niitä työkaluja, mitä me on niinku siihen käyttänyt. Kyllä. Se on tavallaan, ettei sullakaan niinku mentaalipuoli löytyy sitä inhimillistä myös. Koronavuosi on ollut vaikea monelle ihmiselle ja varmasti myös urheilijoille, kun ei pääse kisaamaan ja hommat menee uusiksi ja asiat on vähän ilmassa ja se normi arki, mihin on tottunut, niin taas jälleen kerran sun elämässäni mullistu, plus sitten nuo muut asiat, mitä siihen liittyy. Mutta ainakin tällä tietoa, niin kohta oltaisiin taas pääsemässä kisaamaan. Ja mikäli nyt ei tilanne muutu, niin ilmeisesti helmikuun puolivälissä, niin Pyhällä olisi tarkoitus porttien tipahtaa ja Matin olla siellä radalla. Kyllä. Onko näin? Kyllä juurikin näin, että kaiken tämän, nimetään se nyt vaikka koronasekoiluksi, kaiken tämän koronasekoilun jälkeen, että kun asiat muuttuu viikoittain ja mistään ei saa niin kuin kiinni tavallaan, ja että kun teet yhden suunnitelman, niin ensi viikolla se on jo vanha ja pitää tehdä uusi, niin
niin kaiken tämän jälkeen niin näkyy vähän niin kuin valoa tunnelin päässä ja helmikuun puolivälissä juurikin pyhällä pitäisi päästä starttaamaan, niin se on kyllä niin kuin, se on antanut äärettömästi lisää liekkiä kyllä tähän niin kuin omaa tekemiseen ja treenaamiseen nyt kun konkreettisesti näkee että päästäisiin niin kuin kisaporttiin taas niin kuin pitkästä aikaa, niin se kyllä se on nyt se suuri motivaatio lähde tässä ollut viime aikoina itselle, että se on äärettömän hieno homma. Hyvä kuulla. Rento tulee olemaan mukana siellä pyhällä tietysti tukemassa Mattia, mutta me ollaan siellä seuraamassa kisoja ja Rentan kanavista pääsee sitten seurailemaan, että minkälaiset tunnelmat meillä pyhällä on, sikäli kun kisa nyt toivottavasti tietenkin niin päästään tuota läpi viemään. Hei Matti, iso kiitos tästä keskustelusta ja podcastista. Ei mitään muuta kuin nähdään sitten pyhällä ja tsemppiä sinne. Ollaan siellä mukana kannustamassa. Niin nyt ihan loppuun, jos vielä haluat sanoa kiitoksia joillekin tahoille, niin nyt on se aika ja me jatketaan taas seuraavalla kerralla Renttaa ja podcastissa todennäköisesti jostakin muusta aiheesta kuin paraurheilusta. Kyllä. Siis kiitoksia tosi paljon, että pääsit tähän niin kuin Renttaa ja podcastiin mukaan. Ja tämä oli kyllä äärettömän miellyttävä jutusteluhetki ja mun mielestä avattiin aika hienosti tätä meidän paralumilautailuun ja oli mukava päästä juttelemaan aika suuristakin asioista tässä näin. Ja totta kai haluan kiittää tässä kohtaa kaikkia kuuntelijoita siellä ja ylipäätäänkin kaikkia yhteistyökumppaneita ja ihmisiä, ketkä tässä mun niin kuin matkalla on ollut mukana ja se on ollut äärettömän suuri asia, että hommat mahdollistuu ja tästä tie on vaan eteenpäin ja Pekingi onkin tuossa jo ihan kulman takana ja isot arvokisat ja sitä kohti ja ilolla mennään ja treenataan ja toivottavasti kaikki pysyy mukana ja mielenkiinnolla seuraa tätä paralumilaitoilun maailmaa. Hienoa. Kiitos Matti, ei muuta kuin tsemppiä valmistautumiseen. Kiitos paljon.